Hyvää alkuiltaa ja tervetuloa jälleen Ylen TV-urheilun seurassa tänne Porin stadionille, jossa Kalevan kisat, yleisurheilun Suomen mestaruuskilpailut jatkuvat tänään toista päivää. Tästä päivästä on tarkalleen 3 viikkoa aikaa siihen, kun lajin maailmanmestaruuskilpailut alkavat Helsingin olympiastadionilla, joten urheilijoita odotetaan tänäänkin paitsi taistelua SM-mitaleista, myös valitsijat vakuuttavia MM-näyttöjä. Ongelmaksi tosin saattaa nousta olosuhteet, nimittäin tuolta meren suunnalta on kovaa vauhtia lähestymässä synkän näköisiä ukkospilviä, mutta toivotaan, että sade pysyy loitolla ja kisat saadaan tänäänkin vietyä läpi hyvissä olosuhteissa. Lämmintä riittää, sitä on yli 20 astetta. Illan ohjelmassa on kaikkiaan 14 loppukilpailua. Tänään selviää muun muassa se, kuka on Suomen nopein nainen, kuka on Suomen nopein mies, eli tänään juostaan 100 metrin loppukilpailut. Radalla mielenkiinto kohdistuu myös siihen, toipuuko estejuoksija Jukka Keskisalo loukkaantumisten jälkeen MM-kuntoon. Kentällä Olli-Pekka Karjalainen tavoittelee moukarin heitossa kauden ensimmäistä 80 metrin ylitystä ja Tommi Evilä taatusti haluaa siirtää pituushypyn lähes 40 vuotta vanhan Suomen ennätyksen lopultakin historian lehdille. Naisten puolella kannattaa seurata vaikkapa keihäänheittoa, jossa taistelu MM-paikoista on kova. Muun muassa kotiareenallaan heittävältä Taina Kolkkalalta puuttuu vielä kisoihin oikeuttava A-raja. Monenlaista herkkua on siis tänään tarjolla. Yksi illan esiintyjistä on myös ottelija Jaakko Ojaniemi, joka ei tosin tänään esiinny päälajissaan. Hän on tänään mukana pituushypyn loppukilpailussa. Seuraava ottelu on hänellä vasta MM-kisoissa. Tähän alkuun hieman loukkaantumista toipuneen Ojaniemen ajatuksia 3 viikkoa ennen kauden päätapahtumaa. Kymmenottelussa on 10 lajia. Tarkoittaako se samalla, että kymmenottelija joutuu harjoittelemaan 10 kertaa enemmän? No ei tarkoita onneksi, että ei varmaan aika riittäisi, jos pitäisi 10 kertaa enemmän reenata kuin muut. Että pitää vaan aika järkevästi suunnitella, että mitä reenaa ja kuinka paljon, että siinä onkin tekemistä, että saa löytää sellaisen oman hyvän kuvion, millä saa kaikkia lajia reenattua. Mitkä asiat ovat kaikkein olennaisimpia kymmenottelija harjoittelussa? Mä en tiedä, voiko sinä oikeastaan sanoa, että mitkä on olennaisempia. Se on se kokonaisuus. Eli kymmenotteluhan on 10 osasta koostuva yksi laji, eikä 10 eri lajia, niin kuin monta kertaa tämä asia ymmärretään. Olisiko seiväshyppy sellainen noista tuollaista kenttälajeista, mitä eniten reenataan, mutta toisaalta juoksua tulee ehkä reenattua kuitenkin sitten. Tavallaan niin monta juoksulajia tuossa, että juoksua tulee eniten reenattua. Sitten tällaisista tekniikkalajeista, niin seiväshyppy on ehkä sellainen, mitä eniten tulee reenattua. 2 edellistä kautta ovat sinun kohdallasi menneet enemmän tai vähemmän pieleen loukkaantumisten takia. Miten nyt harjoittelussa on pystytty tekemään asiat niin, että vammoilta vältyttäisiin? No, on yritetty miettiä, että minkä takia niitä vammoja on tullut silloin aikoinaan. Että ainakin itsestä tuntuu, että jotain oppinut niistä vammoista. Nyt näyttäisi siltä, että taas pysyy paremmin kasassa. Pitäisi koputtaa taas puuta, mutta ihan sellainen fiilis on, että vähän jotain oppinutkin niistä vammoista. Kymmenottelussa valmentajan rooli on tietysti aika mielenkiintoinen. Miten yksi mies pystyy hallitsemaan monia teknisesti aika vaativiakin lajeja ja katsomaan päältä? No, kyllähän se on täys mahdottomuus, että pystyisi hallittamaan kaikki lajit. Että jos jollakin lailla sellainen jonkinnäköinen silmä täytyy olla joka laji, mutta sitten on sellaisia lajeja, joissa mä ainakin käytän lajiin erikoismyyhiä hyväksi. Oikeastaan kaikkien lajien reenaamisesta nauttii silloin, kun se kulkee. Että se riippuu ihan siitä fiiliksestä, mikä milloinkin on. Että ei mulla oikeastaan ole sellaista mitään tiettyä lempilajia. Että sehän riippuu, että miten laji kulkee. Niin. Ojaniemi tänään siis mukana miesten pituusfinaalissa. Satasesta puhuttiin jo. Siinä juostaan tänään 3 kierrosta, alkuerät, välierät, loppukilpailu. Alkuerät juostiin täällä jo aamulla ja hyvissä oloissa mentiin todella kovaa.
tämän erän voittaa Tommi Hartonen, joka kellottaa hieman liian kovassa myötätuulessa huippuajan suomalaisittain 10.38, sallituissa Markus Pöyhönen 10.45 ja Nipa Traan oma ennätys 10.43. Nämä ajat lupaavat todella mielenkiintoisia välieriä ja ennen kaikkea kovavauhtista, toivottavasti kovavauhtista loppukilpailua. Tästä puheenvuoro pikkuhiljaa selostamoon. Seuraavaksi on vuorossa tosiaankin nuo mainitut satasen välierät. Äänessä tänäänkin tuttuun tapaan Antero Mertaranta ja Bror-Erik Wallenius. Miesten 100 metrin välierät. Ensimmäinen mielenkiintoinen tapahtuma sikäli, että aamupäivällä täällä nähtiin varsin hyvää vauhtia alkuerissä. Toki sillä varauksella, että yhdessä erässä oli vähän liian kovaa myötätuulta selän takana. Ne sataset juostiin takasuoralla, nyt mennään normaalisti tässä pääsuoralla. Ja luonnollisesti kaksi välierää tässä niistä ensimmäinen, jossa ilman muuta kovimmat nimet löytyvät radoilta 5 ja 6, Simo Sipilä ja Tommi Hartonen. Neljä parasta kummastakin välierästä loppukilpailuun. Ja nyt nähdään sitten todellisuudessa, millaisessa vauhdissa suomalaiset pikamenijät alkavat olla, kun aika kohti kotikisoja alkaa lähestyä näyttöjen osalta loppua. Simo Sipilä, Nokian urheilijat, 10.51. Tällä kaudella juostu ennätys, hän on radalla 5. Alkuerissä 10.58 sallituissa oloissa. Vahva jässikkä, jolla on ollut pienoisia jalkavaivoja tällä kaudella. Tommi Hartonen, Helsingin IFK, Suomen ennätysmies. Tämän kauden tilastoaika 10.41 juoksi. Hivenen liian kovaa myötätuulen alkuerässä 10.38. Kannattaa huomioida myöskin radan kaksi. Esa Liukkonen juoksi siellä kauden parhaansa alkuerässä 10.65. Ja radalla 3 on sellainen kortti, joka pitää huomioida. Hän on Jarkko Ruostekivi. Hän juoksi aamupäivällä 10.45, eli oman ennätyksensä. Ja oli tästä porukasta toiseksi nopein aamupäivällä. Ja Ruostekivi on näitä meidän nuoria lahjakkuuksiamme, 85 syntynyt juoksija. Sisäradalta siis Matias Kukkonen, Jyväskylän kenttäurheilijat, Esa Liukkonen, Karhulan Katajaiset, Jarkko Ruostekivi, Mietoisten Maununpojat, Stefan Koivikko, Karhulan Katajaiset, Simo Sipilä, Nokian urheilijat, Tommi Hartonen, Helsingin IFK, Tuomas Näsi, HKV ja Tuomas Juhansson, Turun Urheiluliitto. Tuomas Näsikin on tehnyt paluuta jälleen tauon jälkeen radoille, loukkaantumisten jälkeen juoksi alkuerissä kauden parhaansa 10.69. Erittäin mielenkiintoinen ryhmä. Hartonen lienee selvä ykkönen, mutta sen jälkeen kolme seuraavaa sijaa joutuvatkin mielenkiintoiseen tarkasteluun. Toinen lähtöyritys. Esa Liukkonen otti vilppilähdön. Mutta nyt päästään liikkeelle. Sipilä lähtee erittäin hyvin radalta 5. Hänen vasemmalla puolella Hartonen tulee myöskin hyvin tulee. Esa Liukkonen, Ruostekivi tulee aivan erinomaisesti. Ja näin käy, että Hartonen, Ruostekivi ja sitten tulee Koivikko ja olisiko Esa Liukkonen. Siinä neljä parasta. Näin Tommi Hartonen pyyhkäisee 10.53. Epäveristä tässä välierässä. Sipilä saa loistavan lähdön, mutta katsokaapas 20 metrin jälkeen, miten alkaa radalla 3. Jarkko Ruostekivi kiihdyttää aivan erinomaisesti. Hartonen laskettelee voittoa. Ruostekivi, Koivikko, Liukkonen. Siinä on nelikko, joka menee miesten satasen finaaliin tästä erästä. Ja Hartoselta hyvä kevyt rullaava juoksu. 10.53 epärinen voittoaika kertoo siitä, että eväitä parempaankin on. Keli on ilman muuta huonentunut vähän aamupäivästä, mutta siitä huolimatta Tommi Hartonen näyttää, että hän on vahva ehdokas tässä satasen kilpailussa, joka myöhemmin juostaa finaali, niin jopa Suomen mestaruuteen saakka. Tämä välierä voittaja siis Tommi Hartonen. Miesten ensimmäinen välierä Tommi Hartonen, Helsingin IFK 10.52, Jarkko Ruostekivi, Mietoisten Maununpojat 10.67, Stefan Koivikko, Karhulan Katajaiset 10.74 ja Esa Liukkonen sama seura 10.77. Nämä neljä miestä loppukilpailuun. Toinen erä. Siinä osanottajalista yksi mies jättää tämän juoksun väliin. Hannu Hämäläinen Hämeenlinnasta oli myöskin alkuerien jälkeen
raivannut tiensä välieriin, mutta kakkosrata on toisessa välierässä tyhjä. Syynä lienee loukkaantuminen. Tässäkin löytyy ennakkoon kaksi ylitse muiden kauden aikaisempien juoksujen perusteella ja myöskin alkuerien hyvien esitysten jälkeen. Eli totta kai Markus Pöyhönen, joka juoksee viidettä rataa Helsingin kisaveikot. Alkuerässä kevyesti 10.45, kauden paras on 10.38 ja ennätys 10.23. Ehdoton ykkössuosikki tässä erässä. Ja kovin vastustaja lienee tämä mies Nipa Tran Turun veikot. 10.43 alkuerässä, se on miehen uusi ennätys, eli sadasosa nipistettiin aikaisemmasta tuloksesta. Mutta kuten ykköserässä, niin tässäkin löytyy yllätysvalmiita juoksijoita oikeastaan joka radalta. Ykkösradalla Samsa Tuikka, Tohlamin urheilijat, 10.64 tänä vuonna, ennätys on 10.44. Timo Salonen, Turun Urheiluliitto, kolmas rata, alkuerissä oma ennätys, 10.56. Sitten Visa Hongisto, 400, Valkealan Kajo, tällä kaudella 10.57 ja alkuerissä 10.61. Sitten jo ennakkosuosikit, jotka olivat kuvissa, Markus Pöyhönen, Nipa Tran, rata 7, Tommi Huomanen, Karhulan Katajaiset, rata 8, Teemu Jokela, Alajärven Ankkuri. Ja tästäkin erästä 4 miestä loppukilpailu. Myös tässä erässä tarvittiin yksi aavistus lähtöisen, otti Tommi Huomanen, joten nyt kaikki valppaana. Seuraava aavistaja suljetaan kilpailusta. Toivottavasti näin ei käy. Erittäin hyvä lähdön saa Timo Salonen. Sen jälkeen Pöyhösen vauhti alkaa kiihtyä. Tran tulee myöskin hävinneen vanavedessään. Melkein samaa askelta. Pöyhönen kuitenkin erään ykkönen. Hongisto tulee kakkosena. Tran kolmas. Ja sitten taisi olla Timo Salonen neljäs, joka meni tästä erästä loppukilpailun. 10.61. Melko kovaan vastatuuleen juostiin tämä erä. 1,7 metriä sekunnissa. Ykköserässä oli 0,7 metriä sekunnissa. Eli kovan vastuksen tarjosi Visa Hongisto. Ja Tran tulee myöskin ihan tasoissa Pöyhösen kanssa, ja kyllä Salonen on neljäs jatkoon menijä. Eli Pöyhönen, Tran, Hongisto, Salonen tästä erästä loppukilpailuun. Ja voittoaika 10.61. Pöyhösen voittoaika pysyy muuttumattomana 10.61. Hänen seurakseen tästä erästä loppukilpailuun Nipa Tran 10.64, Visa Hongisto 10.65 ja Timo Salonen 10.76. Naisten pituushyppy on käynnistynyt. Hyppyvuoroon tulee Joensuun katajana Natalia Kilpeläinen. Saarman Bartoli johtaa. Tuloksella 6.15, 6.58 tällä kaudella hypännyt Kilpeläinen vain 2 sentin päähän B-rajasta ja venyttää ensimmäisellään hyvän hypyn. Kilpeläinen, joka on urallaan voittanut kolmiloikassa yhden Suomen mestaruuden, vuosi oli 99. Tätä lajia sen sijaan ovat viimeisen vajaan 10 vuotta hallinneet Johanna Halkoaho ja Heli Koivula-Gruger, mutta nyt on sitten Natalia Kilpeläinen ilman muuta tämän kilpailun suuri voittaja, suosikki. Ja avaus on ihan kohtuullinen, 6.20 ja Kilpeläinen kilpailun johtoon. Kisat on saatu näin vauhdikkaasti käyntiin. Tämän viikonvaihteen aikana on tullut jo useampaa kertaa mainittua. 3 viikon kuluttua alkavat yleisurheilun maailmanmestaruuskilpailut, joten niistä on varmasti tähän väliin hyvä ja syytä muutama sana ottaa esille myös lisää. Tässä seurassani on M2005 kisojen toimitusjohtaja Antti Pilakoski. Antti, tosiaankin 3 viikkoa aikaa. Mitkä ovat ne suurimmat haasteet, joiden parissa te kisaorganisaatio tällä hetkellä painiskelee? Järjestöt ovat edenneet tosi hyvin ja nyt me fiilataan yleisöpalvelualueita. Meille tulee semmoinen 7000 hengen foodcarden ohjelma-alue stadion ulkopuolelle. Se on nyt rakenteilla ja sitä ohjelmaa hiotaan niin, että joka ilta on huippu esiintyy. Ja sitten tietysti stadikan sisällä tehdään vielä toimenpiteet. 4 videoskriiniä asennetaan sinne palvelemaan yleisöä. Nimenomaan yleisön palveluun liittyviä asioita tässä enää fiilataan. Muuten asiat on kyllä ihan kaikki kohdalla. Miltäs nuo stadionin puitteet alkavat vaikuttaa? Pienen tilaan pitää saada mahtumaan paljon. Tuleeko kaikki ajoissa ja kunnolla kuntoon? Me ollaan etuajassa aikataulun suhteen. Mä olen hyvin luottavainen, että kaikki rakenteet ovat viimeisen päälle kunnossa. Ja se on aikamoinen operaatio, tuon median palveleminen muun muassa. 10 000 paikkaa stadikalta menee medialle ja sinne on rakennettu kaikenlaista, mutta sekin on ihan näkemisen arvoinen juttu.
Onko tässä kolmen viikon aikana jotakin sellaista erityistä, josta olisit huolestunut ja mikä vielä vaatii erityistä huomiota? Mä olen hyvin luottavaisin mielin. Lipunmyynti on edennyt loistavasti. Me tehdään Suomen ennätys lipunmyynnissä ja lippuja on kyllä tarjolla vielä lähes jokaisen päivän keihään. Finaali on tällä hetkellä ainakin loppuun myyty, mutta saattaa olla, että muutama paikka sieltäkin saadaan vielä irrotettu, kun maksimoidaan kaikki katsomapaikat. Täyttyykö stadion joka ilta? Se on meidän tavoite. Toivotaan, että näin käy. Kiitokset. Kiitos. Kymmen ottelu on myöskin jatkunut toisen päivän ensimmäinen laji, 110 metrin laitajuoksu. Aki Heikkinen kakkosadalla, Jukka Väkäväinen kolmasadalla, Tatu Pussila, joka johtaa, juoksee neljätä rataa. Siniasuinen Oulun Pyrinen edustaja on tässä lajissa erittäin vahva kotimaista kärkitasoa ottelijoiden kyseessä ollen. Ja hän voittaa myöskin tämän erään. Kirill Popov, ulointa rataa juokseva, on erän kakkonen. Ja Tatu Pussilalle hieno voittoaika, 14.51, Kirill Popov 14.97 ja Aki Heikkinen 15.10. Toisen päivän asetelma on sellainen, että tässä on odotettavissa kiihkeä kaksinkamppailu. Aki Heikkinen vastaan johdossa oleva Tatu Pussila. Nimittäin heittolajeissahan Aki Heikkinen on sen verran kilpakumppaniaan vahvempi, että voisi kuvitella hänen keräävän nimenomaan kiekossa ja keihässä sen verran enemmän pisteitä kuin Pussila, että ratkaisu jäänee viimeiseen lajiin. Kiekossa nimittäin Aki Heikkinen heittää 41-76 ja Tatu Pussilan paras on tänään 34-24, joten jo siinä tapahtuu sitten hieman tasoitusta. Seiväs hyppy. Normaali tapaan ottelijat käyttävät hyppyjään ihan viimeiseen asti ja Tatu Pussila taivuttaa viimeisellään yli korkeudesta 4,75, joka on hänelle kovan tason tulos seiväs hypyssä. Se ei nimittäin välttämättä ole Pussilan paras laji, niin kuin tämä hidastuskin näyttää, niin tekniikassa on jonkun verran hiomista, mutta tänään tulos on erinomainen hänelle 4,75, joten siitä arvokkaita pisteitä. Myös Aki Heikkinen viihtyy seiväshyppypaikalla ja yleensä hieman ylempää kuin Pussila. Ja myöskin tämä kaava toteutui tänään. Viimeisellään Aki Heikkinen taivuttaa yli 10 senttiä korkeammalta kuin Pussila. Eli hänen tuloksensa tänään on 4,85. Parhaimmillaan Heikkinen pystyy jopa 5 metrin tuloksiin, mutta tänään oli tyytyminen 4,85. Joka tapauksessa tässäkin lajissa hän otti enemmän pisteitä kuin Pussila ja oli seiväsypyn jälkeen enää 107 pistettä Pussilan perässä yhteispisteissä. Ja keihäänheitto paikalla viihtyvät entiset ottelijat ja valmentajat seuratessaan suomalaisten hyviä heittokaaria. Aki Heikkinen heitti ensimmäisellään jo 66-18. Paras syntyi viimeisellä. Silloin keihäs kaartaa lähes 70 metrin asti, joten Heikkinen pitää kovan tasonsa tämän kauden otteluissa. Tässä lajissa tulos tänään 69-32. Joten 9 lajin jälkeen Heikkisen pistesarakkeessa yhteispisteet 6896. Mutta jos Aki on hyvä keihäänheittopaikalla, sitä on myöskin Tatu Pussila, vaikka ei tietysti ehkä ihan samalla tasolla kuin Aki, mutta vuoren varma 60 metrin nakkeli ja Tatukin on, hän aloitti heittämällä 61-75. Paransi toisellaan 65-03 ja Akin tavoin paras kiskaisu tuli kolmannella kierroksella. Tatu tänään 65-31 eli 4 metrin ja sentin tappio Aki Heikkiselle, mutta ennen päätöslajia Pussila kuitenkin edelleen on kisan kärjessä. Tosin etumatka on nyt kutistunut lähes minimiin. 9 lajin jälkeen Tatu Pussilan pistemäärä tämän keihäänheittokilpailun jälkeen on 6942. Heikkinen siis kakkosena 6896 ja kolmas on Jukka Väkeväinen 6574, joten mestaruus ratkeaa sitten päätöslajissa ja ennuste siinä on se, että Heikkinen puhaltaa Pussilan ohi, mutta se nähdään sitten toden vitosen aikana.
Naisten 3000 metrin etsäjuoksu on lähtenyt hyvin vauhdikkaasti liikkeelle. Anni Tuimala, Äänekosken urheilijat, on lähtenyt pitämään yllä sellaista vauhtia, että jokin MM-kisojen rajoista on saavutettavissa. En lähde vielä arvaamaan mikä. A-rajahan on kiven kova, se on 9.50, eli kovempi kuin Suomen ennätys. B-raja on 10 minuuttia tasan ja sitten tämä C-raja 10.20. Kakkosena tällä hetkellä taivaltaa Mira Tuominen, Valkeakosken Haka, viime vuoden kakkonen. Ja kolmantena juoksussa on edelleenkin viime vuoden mestari, eli numero 1 Heidi Strandvall, IF Nykarle Bynäiden. Tämän kauden tilastoissa kotimaassa Mira Tuominen on 1.10.31.98, nimittäin Anni Tuimala ei tällä kaudella ole vielä juossut estekilpailua. Hänen ennätyksensä on 10.07.41 ja Suomen ennätys on Johanna Riskun nimissä 9.55.44. Ja sekin oli ainakin alkutaipaleella vielä tähtäimessä, mutta saattaa olla, että tämä vauhdinpito vähitellen väsyttää Anni Tuimalaa sen verran, että Suomen ennätystä ei synny. Se on nimittäin edelleenkin kestävyysjuoksussa aika kova urakka tehdä soolojuoksu alusta loppuun, mutta hyvin päättäväisesti Tuimala lähti tätä urakkaa suorittamaan ja toivotaan hänelle menestystä. Mutta raskaaksi tämä taival on käymässä. Tosin tässä matkakin tietysti käy vähiin ja seuraavan kerran kun hän ohittaa maaliviivan, niin matkaa maaliin on 2 kierrosta. Moukarin heitossa heittovuoroon tulee David Söderberg. Jarkko Paljakka johtaa 67-77. Söderberg on heittänyt tällä kaudella 76-89 ja on viime vuoden Kalevan kisojen kakkonen. Nyt tarvitsee niitä kuuluisia näyttöjä antaa, mikäli aikoo tässä sitten lähteä vielä tavoittelemaan mahdollista paikkaa kisakoneeseen, jonne matka on pitkä. Päälle 70 metrin kaari sieltä tulee. A-rajahan on 78-65 ja sitähän suomalaisista heittäjistä kukaan ei ole vielä heittänyt. Olli-Pekka Karjalaisen paras tulossa tällä kaudella 78-16. Mutta niin kuin sanottu, niin OP:han on joka tapauksessa heittäjä, joka pitää sitä kisalippupakettia omissa käsissään. Ja tulee sen todennäköisesti tänään sitten lopullisesti vielä varmistamaan. Söderbergin heitto 71-27 ja sillä hän on kilpailun kärjessä. Kakkosena Jarkko Paljakka, kolmantena Mats Granö. Juoksussa edelleen sama asetelma. Anni Tuimala pitää kilpailijat selkeästi takanaan. Ja kun tässä jo eilen, vaikka niitä silloin selvitettiin, ja tänään usean otteeseen puhutaan jälleen näistä rajoista, ja varmasti huomenna vielä jatketaan, niin muistutus siitä, että mikäli jokin maa haluaa asettaa enemmän kuin yhden urheilijan lajiin, niin kaikkien kolmen on saavutettava A-raja. Yhden B-rajan saavuttaneen urheilijan maa saa nimetä lajiin, ja sitten on vielä tämä kansallisen liiton asettama C-raja, joka tällä kertaa siis koskee suomalaisurheilijoita. Ja se C-raja on 10.20, mutta se on tietysti harkinnanvarainen raja. Sen rajan saavuttaneet eivät välttämättä kisoihin matkaa. Ja näyttää tosiaan siltä, että edelleen Anni Tuimalan vauhti on hieman hiipumaan päin. Tosin etumatka Mira Tuomiseen pysyy vakiona, mutta viimeisen kierroksen alkaessa kello oli kyllä tikittänyt jo niin lähelle 9 minuutin rajaa, että A-raja lienee mennyttä. 9.50, 10 minuuttia tasan on siis B-raja. Mutta mestaruus on kuitenkin vuoren varmaa ilman haavereita. Etumatka Tuomisen on kuitenkin 6.70 metriä ja viimeinen kierros on jo puolessa välissä. Ja silloin kello on ehtynyt jo 9.40, joten kyllä tämä kova alkuvauhti sikäli kostautui, mutta nuori urheilija lähti kovin tavoittein kilpailuun ja rohkeuden kauttahan näitä omia rajojaan pystyy parhaiten etsimään tässä vaativassa lajissa, joka naisten puolella on uusin tulokas arvokisoissa. 3000 metrin estejuoksun mestaritar kaartaa loppusuoralle ja juoksee vuoren varmasti kauden kotimaisen kärkituloksen, vaikka väsymys hiipii jo niin vahvasti sieluun, että varmasti silmissä sumenee välillä, mutta viimeisetkin voimat käyttäen Anni Tuimala saavuttaa maalin mestarin aika 10.17.58. Mira Tuominen. Yhtä varma kakkonen. Kakkostila ei ollut uhattuna missään vaiheessa ja hänen aikansa menee päälle 10.30, jos arvioni osuu oikeaan. Ja viime vuoden mestari IF Nykarle Bynäidenin Heidi Strandvall kirii kilpailun kolmantena maalin, eli hänelle tänä vuonna pronssimitali palkinnoksi kovasta uurastuksesta.
Olli-Pekka Karjalainen Töysän veto. 7 kertaa tämän lajin Suomen mestaruuden voittanut töysäläinen, joka jälleen on lähdössä aikuisten arvokisoihin. Niistä arvokisoista paras sijoitus on Euroopan mestaruuskilpailusta 2008 tila. Suomen ennätyksen haltija, Suomen ennätys viime kesän Lahdessa 83-30, tällä kaudella 78-16, eli vielä tämä niin sanottu A-raja tekemättä, joka on 78-65, jokohan täällä Porissa sitten räpsähtäisi, katsotaan, siitä lähtee leka korkealle ja se kaartaa sinne 70 metrin paremmalle puolelle, 75-76, mutta niin kuin olette varmasti maailmalta nähneet, ette välttämättä kuvaa, mutta kuulee tarinaa siitä, niin leka on lentänyt maailmalla niin miesten kuin naistenkin puolella valtaviin pituuksiin, joten se on selvä asia, että Litre ja OP:kin tarvitsee tässä, kun jälleen puhutaan sitten arvokilpailussa menestymisestä, joka nyt ilman muuta Olli-Pekan tavoite sitten tavoite on. Avauskierrokselta heitto, joka kantaa 75-19 ja sillä luonnollisesti ykköspaikka. Söderberg kakkosena, Paljakka kolmantena ja jos ei nyt mitään ihan jättiyllätystä tapahdu, niin tämä kolmikko nähdään siellä vielä kilpailun lopussakin. Toivottavasti vain lukemat ovat vähän toisen näköisiä. Estevoittaja Anni Tuijumala, Äänekosken urheilijat, alitti siis C-rajaan, joten nyt harkinnan varassa on. Haluaako Suomen Urheiluliitto nimetä hänet MM-joukkueeseen 3000 metrin estejuoksuun? Voittoaika 10.17.56. Mira Tuominen täpärästi päälle 10,5 minuuttia. Hänellekin kauden paras. Ja Heidi Strandvall, viime vuoden mestari, pronssimitalisti tänä vuonna 10.39.50. Moukarin heitossa on edetty ensimmäinen kierros loppuun asti, eli karjalainen johtaa Söderberg kakkosena ja kolmantena tämä mies, Jarkko Paljakka. Ensimmäisellä kierroksella 67-77, parempaan pitäisi olla värkeissä varaa. Hän edustaa Jaalan voimaa, ennätys on 74-29, tällä kaudella Moukari on lentänyt parhaalla suorituksella 73-37 ja vaikka täällä nyt jonkun verran vettä ripottelee edelleenkin, niin kyllä koko mitalikolmikon pitää pystyä päälle 70 metrin heittoihin ilman muuta. Ei vielä tällä kierroksella, mutta kyllä Paljakka parantaa parilla metrillä, joten taso alkaa nousta kuitenkin siihen minimiin. Ja täältä on tietysti aina helppo näitä minimirajoja sitten jaella, mutta vielä jää uupumaan muutama 10 senttiä siitä 70 metrin aatelisrajasta, joka ainakin Suomessa edelleenkin on melko harvalle sitä jokapäiväistä herkkua. Ja mittaus sitten kertoo, paljonko hän jää siitä rajasta, ja toivotaan, että tulevilla kierroksilla tosiaan, ja saa hänen lisäksi muutkin ylittää tämän rajan, 69-74, eli lähes 2 metrin kohennustulokseen tuli tällä kierroksella. Ja naisten seitsemänottelu alkoi aamupäivällä ja ensimmäinen laji luonnollisesti 100 metrin aita juoksu, jossa koetaan heti dramatiikkaa. Maija Kovalainen, Joensuun Katajan ennakkosuosikki, kaatuu ja näin ollen yksi vahva ennakkosuosikki voittajaksi menettää tässä heti jo pelin. Sanna Saarman Hämeenlinnan kisaja tulee ja voittaa tämän aitajuoksun hyvällä ajalla 13.98. Maijakin tekee urakan loppuun saakka ja saa ajan 18 sekuntia tasan. Eli jatkoi välittömästi juoksua ja jatkaa ottelua koko ajan ja ehdottomasti nousee mitalitaisteluun vielä mukaan, mutta tämä on tietysti suuri pettymys, koska Maija olisi saattanut haastaa jopa Tiia Hautalan, kun mietitään MM-valintoja. Tiiahan ei ottelussa mukana ole. Seuraavassa lajissa ohjeita tulee sitten Risto Koskiselta, eli korkeushyppy aitajuoksussa. Saarmanin jälkeen seuraavaksi parhaan tuloksen teki Heini Vilonen 14.60, mutta nyt sitten riman korkeus 174 ja Maija Kovalainen ylittää tämän korkeuden ja siitä tulee ihan komeat 903 pistettä. Eli toisessa lajissa heti jo hän pääsee omalle tasolleen ja sama tahti jatkuu myöskin kuulan työnnössä.
Saarman hyppäsi korkeilta 165, Jennina Halkoaho 159 ja Elisa Kirvesniemi myöskin 159, Heini Vilonen 162. Siinä näiden kärkinaisten tuloksia. Ja kuulan työnnössä Maija oli myöskin selvästi paras. Hän työntää parhaallaan 13.37, siitä pisteitä 752. Sanna Saarman työntää 12.91, Jennina Halkoaho 11.84. Ja tässä tilanne ennen 200 metrin juoksua. Saarman johtaa 2.497, Jennina Halkoaho 2.267, Elisa Kirvesniemi 2.177 ja Maija Kovalainen on neljäntenä 354 pistettä kärkeä jäljessä. Muokkari paikalla David Söderberg, IF VOM. Vöörö Oravais Maxmuu heittovuorossa. Häneltäkin on kadonnut viime vuosina muutama metri parhaiden vuosien moukarikaarista. Varmasti itse tietää syyn, mutta nyt tulee sellainen heitto, joka antaa pieniä orastavia toiveita siitä, että parempaan suuntaan ollaan menossa, mutta ei ihan tarpeeksi pitkälle vielä. Hänellä on matkaa nimittäin siihen A-rajaan tämän vuoden tilastovertailussa. Se kuuluisa pari metriä, uran paras heitto, riittäisi kyllä MM-kisa edustukseen, koska Davidin ennätys on 78-83. Nyt hänkin kohentaa tulostaan toisella heittokierroksella. Avaus kantoi 71-27. Ja tämä toinen heitto on kyllä aavistuksen pidempi. 72-76, eli puolitoista metriä tuli lisää. Ja samanlainen lisäys joka kierroksella, niin sitten on hyvä. Pituus hyppyyn ja siellä tilanne on se, että kolmas hyppykierros meneillään hyppyvuorossa Niina Saarman-Partoldi. Natalia Kilpeläinen johtaa, Saarman-Partoldi kakkosena, Johanna Halkoaho kolmantena. Eli naisten pituudessa tilanne on se, että tulostaso ei ole ainakaan vielä noussut sille tasolle, mitä siellä odotetaan. Saarman-Partoldihan voitti jo 12 vuotta sitten Suomen mestaruuden, oli viime vuonna Kalevan kisoissa viides. Ja nyt tilanne on sellainen, että kun Kilpeläiselläkin on vain 6.20, niin siinä olisi hyvä haasteen paikka. Komean näköinen hyppy sieltä tulee ja pitkä hyppy tulee. Ja kun se on vielä hyväksytty hyppy, niin nyt tulee sellainen leiskautus Saarman-Partoldilta, että hän menee kilpailun ykköseksi. Ennätys 6.36, tämän vuoden paras tilastotulos 6.26. Ja nyt sitten tulos, joka on 6.15 ja yhden yliastutun jälkeen tuuletuksista päätellen niin kova, että se on jopa oma ennätys. 6.37. Sallituissa oloissa Niina Saarman-Partoldi parantaa sentillä ennätystään ja johtaa naisten pituuskilpailua. Vastausvuoroon tulee sitten Natalia Kilpeläinen. Ja nyt liikutaan jo niissä pituuksissa, että hyvin ratkaisevia suorituksia nähdään. Tosin kuten tässä jo aikaisemmin on todettu, niin Natalia on tänä vuonna hypännyt 6.58, mutta eihän sitä tulosta kovin usein ole toistanut urallaan, eli vain kerran. Ja kyllä tämä 6.37, jonka Saarman-Partoldi nyt pani pöytäkirjaan merkittäväksi, on sillä tasolla, että Nataliakin keskittyy ihan toden teolla tähän hyppyyn, koska se tuli hyvän saumaan tämä Saarman-Partoldin leiskaus ja saattaa nostaa tämän kilpailun tasoa. Siellä on myöskin muistuttava vielä Johanna Halkoaho, joka myöskin kykenee tämän mittaisiin hyppyihin. Mutta ensin siis Natalia Kilpeläinen, joka vuoren varmasti paitsi mestaruudesta haaveilee niistä kahdesta puuttuvasta sentistä, jotta B-raja olisi saavutettu. Nyt odotetaan jännityksellä, onko se hyväksytty hyppy. On. Myötä tuulta sopivasti 1,4 metriä sekunnissa. Se näyttää nimittäin pitkältä tästä, kun arvioi. Ehkä ei ihan 6.37, mutta en mene vannomaan. Tästä on ihan turha arvailla näitä viimeisiä senttejä. Ja tarkassa syynissä lankku on. Ja nyt sitten Kilpeläinenkin jää odottamaan, mille tasolle hänen kilpailunsa on menossa. Eli 6.20 ensimmäisellä. 6.06 toisella ja nyt 6.30. Kilpailu kiristyy, mutta hän pysyy vielä kakkosena, eli Saarman-Partoldi pitää ykköspaikkaansa.
Moukari paikalle astelee sitten isäntä, jolta niitä isänän otteita odotetaan. Sekä Söderberg että Paljakka ovat toisella heittokerroksella parantaneet tuloksiaan. Ja karjalainen avasi siis 75-19. Joutuu siellä myöskin hetkeksi talomiehen hommiin. Vesisade on jälleen lakannut, mutta siitä huolimatta putsataan vähän rinkiä, jotta pito on mahdollisimman hyvä. ...78-16 siis oli Pekka Karjalaisen tämän kauden paras tulos, joka on myöskin luonnollisesti kotimainen kärkitulos. Ja sieltä sitten pienellä viiveellä se lähtee, mutta tulee nyt pitkälle. Vähän se räpsähtää vielä reunaan, eli hivenen heiton viimeisessä saattovaiheessa niitä ongelmia, mutta siitä huolimatta komea pitkä heitto Karjalaiselta. Nyt oli jo vähän sen näköistä meininkiä niin kuin pitääkin. Vähän se vielä lekan reuna siitä heilauttaa verkkoa, mutta nyt on jo saattokin sen näköistä, että pitkälle menee. Ja se on sen verran pitkä heitto, että sillä voidaan jo Karjalainen tässä kilpailussa julistaa voittajaksi, koska se vaatii sitten jo muilta tosi kovia temppuja. 78-06. Jätetään se pieni ovi raolleen tässäkin tilanteessa, mutta on se sen verran kova tulos kyllä, että siinä on Söderbergille tekemistä. 78-06. Olli-Pekka Karjalainen, 10 senttiä jää kauden parhaastaan. Naisten seitsemänottelun 200 metriä ja tässä toinen erä. Jennina Halkoaho, Elisa Kirvesniemi ja Maija Kovalainen ovat siellä seurannassa. He ovat kilpailun kakkonen, kolmonen ja nelonen. Sanna Saarman, joka johtaa seitsemänottelua, oli ensimmäisessä erässä juoksi 25-95. Ja tähän väliin saaneen korjata oman pienen virheeni. Mira Tuomisen esteaika on paitsi tämän kauden paras myöskin hänen oman ennätyksensä 10.30.08, mutta sitten tähän 20 erään. Jennina on kakkosena pisteen 22.67. Hän juoksee noin 25.80. Nämä eivät siis aina ole ennätyksiä, vaan nämä ajat ovat ennätyssarjoista. Se pitää aina muistaa. Elisa Kirvesniemi, Simpeleen urheilijat. 25.80, eli hyvin samantasoinen juoksija kuin Jennina. 21.77, hän on kolmantena. Ja sitten ilman muuta joukon kovin 200 metrin juoksija on Maija Kovalainen, Joensuun Kataja, Maija neljäntenä. Maija on pystynyt parhaassa ottelussa juoksemaan 25.37, ja hän on vain 34 pistettä Elisaa jäljessä ja 134 pistettä jäljessä Sanna Saarmania, joten tässä on Maijalla mahdollisuus, jos hän sen noin puoli sekuntia 60 voittaa Sannaa, niin ottaa jo aika tuimasti 5-60 pistettä kiinni jälleen tässä lajissa. Mutta niin kuin sanottu, niin Maijan hyvä ottelu kaatui tähän 100 metrin aitoihin. Sanna Saarman siis juoksi omassa erässään 25-95 ja se on sellainen pohja-aika, mitä verrataan. Seitsemänottelun toinen erä, Bettina Lindahl, Heini Vilonen, Jennina Halkoaho, Elisa Kirvesniemi, Maija Kovalainen, Jenni Kivioja. Ja tässä pitäisi radan kuusi Maija Kovalaisen pyyhkäistä omille teilleen. Yllättävän tasaisesti tämä kuitenkin etenee tämä juoksu. Itse asiassa Elisa Kirvesniemi juoksee oikein hyvin. Ainakaan vielä ei ole mitään yllättävää tapahtunut ja päinvastoin Jennina Halkoaho tässä nyt näyttää olevan täysin ylivoimainen. Eli Kovalaisen juoksussa on kyllä aivan ihmeellisiä puutumisen merkkejä. Halkoaho, Kirvesniemi, Kovalainen. Eli Maija ei ole ollenkaan sellaisessa juoksukunnossa kuin hänet normaalisti on totuttu näkemään. Ja näin ollen Heini Vilonen on sitten lopulta juoksija, joka tässä vie voiton. Sitten tulee Elisa Kirvesniemi ja sitten tulee Maija Kovalainen, eli Tampereen Pyrinnön ottelija ottaa voiton, epävirallinen voitto 25-52 ja Heidi on kolmen lajin jälkeen viidentenä, joten hänkin kamppailee vielä tiukasti mitalisijoista. Pituushyppy paikalla Johanna Halkoaho. Tähän mennessä paras hyppy on kantanut 6.08 ja nyt tiedämme tason päälle 6.30 pitää mennä. Tämä ei yllä kyllä Saarman Bartoldin eikä Kilpeläisen tasolle, mutta Johannakin todennäköisesti parantaa muutamalla sentillä. Hän edustaa edelleen Suodenniemen urheilijoita ja tähän hyppyyn saadaan mittaa 6.12. Hän pysyy edelleen kolmantena.
Seitsemänottelun 200 metriä, Heini Vilonen 25-50, Elisa Kirvesniemi 25-75 ja Maija Kovalainen 25-88. Ja Sanna Saarman on laitettu sinne myöskin 25-95, hän juoksi siis eri erässä. Näin ollen se tietää sitä, että ensimmäisen ottelupäivän jälkeen, neljän lajin jälkeen, Sanna Saarman on selvässä johdossa. Jennina Halkoaho, Elisa Kirvesniemi ja Maija Kovalainen kamppailevat sitten muista sijoista. Mielenkiintoinen toinen ottelupäivä tiedossa. Seuraava loppukilpailu on naisten 400 metrin juoksu, jonka suursuosikki on totta kai Kirsi Mykkänen, joka juoksee viidettä rataa. Kuopion NMK on hänen seuransa tämän kauden paras 52-64. Ja ennätys on 52-27. Varteen otetta. Hän on tällä kaudella jo alittanut siis tämän C-rajan, eikä ole kovin kaukana B-rajasta. B-raja tällä matkalla 52-30. Kovin haastaja. Anteeksi, Seiväs, että on kyllä ihan helppoa olla saada pitävä ote tuosta seipäästä. Mutta kovin haastaja lienee varmasti Suvi Myllymäki, joka juoksee neljättä rataa. Helsingin kisaveikkojen kilpailija, joka muutama vuosi sitten joutui pahaksi onneksi pitkäksi aikaa lopettamaan uransa vaikean selkävamman takia, mutta on palannut kilparadolle ja kyennyt tänä vuonna aikaan 55-26, ennätys on 53-86. Koko finaaliporukka on sisäradalta lukien Minna Järvenpää, Kokkolan Veikot, Kaari Sturbakka, IK Falken, Milla Kelo, Järvenpään Palo, Suvi Myllymäki, HKV, Kirsi Mykkänen, Kuopion NMKY, Mari Järvenpää, Kokkolan Veikot, Piritta Vaattovaara, Veitsiluodon Kisaveikot ja Riikka Perasto, Vaasan Vasaama. Mutta kuten todettua, Kirsi Mykkänen on pari kautta nyt häikäissyt ratakierroksella ainakin kotimaan kisoissa. Kansainväliseen tasoon on tietysti vielä hieman matkaa ja näin tässä kävi, että Suvi Myllymäki hieman nukahti kyllä lähtöhetkellä. Ei ollut ihan valppaana, sen sijaan Mykkänen lähtee tuttuun tapaan rullaamaan jo takasuoralla muilta eroon. Menee edelleen aika hyvää vauhtia. Myllymäkikin pienen herpaantumisen jälkeen on saamassa juoksurytmistä kiinni, mutta ei varmasti pysty hätyyttelemään Mykkästä. Ei näytä muistakaan olevan ihan kunnon vastusta tähän kilpailuun, kuten ei pidä ollakaan tilastoaikojen perusteella, koska kaikki muut ovat vähintään pari sekuntia hitaampia kuin Mykkänen tämän kauden tilastoissa. Nyt mitataan vain sitten melko rankassa sateessa, mikä on Mykkäsen vauhti. Suoran pätkä on jäljellä, mestaruus on varmistettu jo aikaisemmassa vaiheessa ja mestaruus tulee ylivoimaiseen tapaan. Ja nyt sitten katse kelloon, mikä on voittoaika. Mari Järvenpää ottaa kisassa kakkospaikan 52-53. Ja kolmantena tulee maaliin ilmeisesti Suvi Myllymäki. Eli toisen paikan piti minusta Mari Järvenpää, Kokkolan Veikot loppuun asti. Ja näin ollen kolmos tila menee Suvi Myllymäelle, jonka juoksun pilasi tämä nukahtaminen lähtöhetkellä. Mykkäsen voittoaika siis tasan 53 sekuntia sillä varauksella, että ajan tarkistus, maalikuvan tarkistus saattaa muuttaa sen sadasosalla suuntaan tai toiseen, mutta ylivoima edelleen häkellyttävä ratakierroksella ja olosuhteisiin nähden voittoaika kerrassaan mainio, tasan 53 sekuntia. Se jää vain reilut 30 hänen kauden parhaasta tuloksestaan. Tällä hetkellä nimittäin vettä tulee ihan reippaasti, voi sanoa, että kaatamalla tulee vettä niskaan. Moukarissa kolmas heittokierros. Olli-Pekka Karjalainen heittovuoro. Jarkko Paljakka paransi hivenen. Nyt hänen tuloksensa on 69-97. David Söderberg astui oman työn heittonsa yli. Ja Karjalainen, joka heitti edellisellään komeasti 78-06. Ja aika tyylikkään näköinen kiskaisu tulee tästäkin. Reippaasti päälle 75, se menee päälle 76 metrin, mutta parannusta siitä ei tule. Keli on tosi heikko kyllä, eli se täytyy nyt huomioida tässä, koska rinki on liukas ja jatkuvasti siellä saadaan vesihommia tehdä. Näin ollen se varmasti vaikuttaa kyllä näiden jatkokierrosten heittämiseen, saattaa jopa vaikuttaa siihen, että käyttävätkö heittäjät edes kaikkia heittoja, siellä alkaa loukkaantumisriskikin olla olemassa. Karjalaisen heitto kantaa 76-92, se on hänen sarjansa toiseksi paras heitto, ensimmäinen heitto kantoi 75-19.
Kirsi Mykkäsen voittoaika parani sadasosalla 52.99. Mari Järvenpää kauden parhaallaan kakkosena 54.65. Se on samalla myöskin hänen oma ennätyksensä. Suvi Myllymäki kolmas 55.40. Eli hän jää kauden parhaastaan vaan reilun kymmenyksen siitä pahasta myöhästymisestä huolimatta lähtöhetkellä. Sen verran taukoa on sateessa, että kehtasin pyytää 400 voittajaa Kirsi Mykkäsen tänne haastattelupisteeseen. Juoksun aikana tosin vettä tuli vielä huomattavasti enemmän. Aika kurjat olosuhteet. Joo, oli ne tosi kurjat, että en ole ikinä juossut noin kaatosateessa. Että kyllä se varsinkin tota loppusuoralla tuntui, että kun sade tuli ihan päin naamaa, niin ei siinä ollut mukava kyllä juosta. Olosuhteisiin nähden, oletko tyytyväinen siihen, mitä tänään sait radalla aikaan? No, mä en tyytyväinen 53 tällaisessa kaatosatteessa, niin en oikein tiedä, pystyn sanomaan, että minkä verran se vero ottaa sitä, mutta ihan ok. Jos vertaat viime vuoteen ja näihin vastaaviin aikoihin silloin, niin minkälainen kuntosi on? Onko eväitä sinne alle 52 sekunnin? Kyllä mä uskon, että on, että musta ainakin tuntunut, että nyt on paljon paremmassa kunnossa kuitenkin mitä viime vuonna. Se ei ole vielä tuloksissa näkynyt, mutta ollaan kuitenkin selkeästi nyt rakennettu sitä kuntoa sinne elokuun alkuun ja elokuulle, että se kunto myös kestää se elokuun. Et selkeästi viime kaudella oli tavoitteena Kalevan kisat ja sinne se kunto tähdättiin ja nyt kuitenkin vielä edellisellä viikollakin tein reenejä, että jos tämä olisi ollut pääkilpailu, niin en olisi sellaisia reenejä vetänyt. Eli odotettavissa on, että se aikakin sieltä vielä jalostuu, kun saadaan kaikki irti, mitä kroppaan on laitettu. Kyllä mä uskon, että sitten vaan itselleenkin on malttia, että jaksaa odottaa, että kyllä sieltä tulee vielä. Toivotaan näin, kiitos. Joo, kiitos. Naisten pituushypyssä viimeinen hyppykierros ja tilanne näkyy tässä. Saarman, Partoldi, Kilpeläinen, Halkoaho. Eli pronssimitali on jo selvä, sen ottaa Johanna Halkoaho, Suodiniemen urheilija, tuloksella 6-12. Mutta sitten ilman muuta suuri voittaja suosikki Natalia Kilpeläinen. Sarja 6-20, 6-06, 6-30, 6-17. Eli tasaista sarjaa, mutta nyt sinne tarvitaan vielä sitten se varsinainen piikki. Tuleeko se viimeisellä kierroksella noin? Lennokkaan näköinen, hyvän näköinen hyppy. Mutta punainen lippu sieltä nousee. Näin ollen se tietää sitä, että Niina Saarman Partoldi 12 vuoden tauon jälkeen voittaa pituushypyn Suomen mestaruuden. Natalia Kilpeläinen kakkosena tuloksella 6.30 ja Saarman Partoldi omalla ennätyksellään todella 12 vuoden tauon jälkeen Suomen mestaruus. Hänellä vielä hyppy jäljellä, mutta nyt miesten 400 metriä laji, joka on kieltämättä tällä hetkellä yksi yleisurheilullinen murheen kryynejä sikäli, että meiltä ei oikein ole tahtonut viime vuosina löytyä tähän kovia tekijöitä. Nythän sekin on sitten mahdollisuus vaikka oikaista. Kauden kärkimies Abdelkainen Uidra on juossut 47.92. Hän on juuri tässä Lappeenrannan urheilumia edustava juoksija. Viime vuoden Kalevan kisojen kolmonen ja edellisen vuoden Suomen mestari. Ennätys 46.96. Naisten pituuden järjestys. Viime vuonnahan Suomen mestaruuden voitti. Nyt on radalla kolme juokseva Antti Toivonen Turun Urheiluliitto. Antti on juossut tällä kaudella 48.80. Tässä on Ari Kauppinen, Haukivuoren kisailijat. Tämän vuoden tilasto kakkonen, ajalla 48 sekuntia tasan. Viime vuoden Kalevan kisojen kuudes. Mukana ovat sisäradalta Andreas Yhdhardt, Vaassa IS, Mustafa Mabruki, Lahden Ahkera, viime vuoden vitonen, Antti Toivonen, Turun Urheiluliitto, viime vuoden Suomen mestari, Matti Välimäki, Normarkun Nopsa, Abdelkani, Nuidra, Lappeenrannan urheilumiehet, Ari Kauppinen, Haukivuoren kisailijat, Juhan Nordmyr, IF Kraft ja Tommi Poussu, Normarkun Nopsa. Tilasto kolmonen tällä kaudella on sitten 48.80. Anteeksi, 48.77 juossut Matti Välimäki. Sitten on Toivonen 300 osaa huonommalla ajalla.
Ja sitten lähdetään liikkeelle, katse nimenomaan radalle 5, Nuidraan. Ja millä tavalla viime vuoden yllätysmestari Toivonen juoksee. Radan 6 Jari Kauppinen aloittaa ehkä kaikkein vahvimmin. Takasuoralla hän johtaa kilpailua. Nuidra tulee myöskin hyvin tuntumassa. Kauppisen askel rullaa. Nuidra sitten siinä radalla 4 Matti Välimäki. Hänkin juoksee kohtuullisen hyvin. Ja radan 3 Antti Toivonen. Ja myöskin radan 2 Mustafa Mabruukki on tämän alun tullut hyvin. Nuidra kuitenkin nyt ottaa oman paikkansa. Kauppinen edelleenkin radalla 6 juoksee hyvää juoksua ja kamppailee vahvasti jopa Suomen mestaruudesta. Kauppinen johtaa. Sitten lähtee Nuidra hyvään kiriin. Kauppinen edelleenkin kärjessä. Johtaako Kauppinen yllätysmestaruuden? Kyllä taitaa viedä. Kauppinen vie Suomen mestaruuden. Nuidra kakkosena ja kolmanneksi runnoo sitten Matti Välimäki. Ari Kauppinen. Komea juoksu Kauppiselta ehdottomasti. 47-36 ja tämän pienen alkupiikittelyn jälkeen Ari Kauppinen juoksee myöskin välittömästi oman ennätyksensä, parantaa sitä noin 30 ja ehdottomasti tämän toisen kilpailupäivän yksi suurimpia yllätyksiä sikäli, että kyllähän tässä Nuidra on tällä kaudella meidän 400 metrin juoksijoista me ollut selvästi ykkönen, mutta nyt Ari Kauppinen juoksee hienon hyvän juoksun ja myöskin saavuttaa kotimaisittain hyvän loppuajan 47-36. Miehen ensimmäinen Suomen mestaruus on tosiasia. Niina Sarmon-Partoli, onnittelut Suomen mestaruudesta edellisestä 12 vuotta. Miltä tämä kertainen tuntuu? Vähintään yhtä hyvältä kuin se ensimmäinen silloin 16-vuotiaana. Myös ennätys, sentin parannus 3 vuoden takaisin ennätykseen. Onko se niin, että MM-kisan vuonna sinunkin harjoitteluus on ollut entistä kovempaa? On ja entistä laadukkaampaa. Että kyllä kaikki tähtäin on ollut tähän kesään ihan joka ikisellä saralla, mitä vaan voi urheilun eteen tehdä, niin kyllä se on ollut entistä laadukkaampaa ja tehokkaampaa. Onko kauden tavoitteet jo täyttyneet, ennätys ja Suomen mestaruus, vai vieläkö haaveilet jostakin suuremmasta? No, ruotsiottelu tietenkin, se on aina semmoinen, mitä totta kai haaveilee ja tavoittelee. Ja katsotaan nyt, kesä on kesken vielä, kisoja jäljellä. Näetkö, että nuo MM-kisarajat ovat kuitenkin liian kovia tavoitettavaksi? No joo, siellä on Natalian kuitenkin 5-8 lähempänä B-rajaa ja vahva C-näyttö. Kyllä mä uskon, että se MM-kisa on nyt valitettavasti unohdettava, mutta katsotaan. Mutta Suomen mestaruus kuitenkin, onnittelut siitä. Kiitoksia. Niina Sarman-Bartoldin uusi ennätys. Suomen mestaruustulos 6.37, Natalia Kilpeläinen toisena 6.30, Johanna Halkoaho. Kolmas 6.12, yli 6 metrin myöskin Jaana Kontturi ja Susanna Rajamäki. Miesten 400 metriä oli kotimaisittain pitkästä aikaa ihan hyvä kilpailu. Ari Kauppinen, Haukivuoren kisailijat, Suomen mestari omalla ennätyksellään 47.35. Abdelkadi Nuidra, Lappeenrannan urheilumiehet kauden parhaallaan 47.55 hopeaa. Ja Matti Välimäki, Noormarkun Nopsa, kauden parhaallaan 47.99 pronssia ja se on myöskin Matin oma ennätys. Moukarin heitossa on edetty viidennen kierroksen loppuhuipentumaan. Tässä on ollut lekamiehillä tosi vaikeita hetkiä, koska heittorinki on märkä ja jatkuva kuivaaminenkaan ei riitä. Onneksi tällä hetkellä sade kuitenkin taukoa niin, että kilpailua johtava Olli-Pekka Karjalainen pääsee heittämään tämän viidennen heittonsa siedettävissä olosuhteissa. Tällä kierroksella nimittäin on vain 2 hyväksyttyä heittoa. Kaikki muut ovat olleet yliastuttuja. Karjalaisen sarja. Tähän mennessä kaikki 4 heittoa päälle 75 metrin rajan. Ja nyt sitten toivotaan tähän sarjaan ihan uutta tasoa. Mutta ei se taso siitä muuksi muutu. Hyvä sarja kuitenkin. Tämäkin heitto on sellainen 76,5 metrinen. Joten ensimmäisen kierroksen 75-19 jää edelleen heikoimmaksi ja kruununa tähän mennessä toisen kierroksen 78-06, joten kyllä Karjalainen heittää tasaista sarjaa, mutta siihen nyt vaaditaan seuraavien viikkojen aikana sellaista hiomista, että saadaan pari metriä lisää, koska niin kuin tässä on jo muutaman kertaan todettu, kahdella suulla maailman taso on tällä hetkellä niin hirmuinen, että päälle 80 pitää mennä. 77-58. Ja
Ja samat sävelet pätevät tietysti myöskin seiväspaikalle. Siellä vesikeli on aiheuttanut monia ongelmia. Vesa Rantanen, Virtain urheilija, tyyppi vuorossa. Riman korkeus 5.30 ja Rantanen ylittää. Tämä on Rantasen avauskorkeus ja se menee ensimmäisellä yli. Mutta sitten onkin jo vähän suurempia vaikeuksia. Muun muassa Mikko Latvala on pudottanut tästä kertaalleen ja jättää seuraavat kaksi yritystä seuraavaan korkeuteen. Ja nämä kaksi kaverusta ovat enää kilpailussa mukana. Matti Mononenhan ei ole mukana kilpailussa lainkaan. Matti on alle 23-vuotiaiden Euroopan mestaruuskilpailuissa. Ja sitten katsotaan, miten Latvalan käy korkeudesta 5.35. Eli Mikko nimenomaan kysymyksessä. Seivästasohan on ollut hieman ailahteleva. Se kai on oikea sanonta Suomessa viime vuosina. Joskus näitä hyviä piikkejä päälle 5.60, mutta sitten seuraavassa kisassa jäädään 5.30. Mutta nyt saadaan tasoa tähän lisää heti Rantasen jälkeen. Mikko Latvala 5.35 taittuu näin nätisti ja kilpailu jatkuu. Ja toivottavasti tänään kiivetään sinne 5.60 tasolle vähintään ja saa se mennä siitä ylikin. Koska maailman seivästasohan ei taas aivan huima ole. Siellä joku piikki aina löytyy, joko hyppää sen 5.95, mutta 5.70 on maailmallakin kova tulos tällä hetkellä. Ja sinne meillä on kyllä tarjolla muutama kyvykäs hyppäjä, kun kaikki osuu kohdalleen. Seiväsykyssä tilanne on se, että rima on nostettu nyt 5.50. Eli Latvala kun ylitti 5.35 ensimmäisellään, niin sitten jätettiinkin porukassa seuraavat korkeudet väliin. Eli Latvala ja Rantanen ovat kilpailussa mukana. Rantanen on tehnyt vain yhden hypyn, kilpailuhypyn, ja ylitti silloin 5.30. Mikko Latvala, joka on viime vuoden SM3 ja vuoden 2002 Suomen mestari, on tällä kaudella hypännyt 5.60. Ja niin kuin sanottu, niin se 5.60 on pystynyt myöskin hyppäämään Matti Mononen, ja tämä 5.60 on se taas se kuuluisa B-raja. Nämä rajat, jotka jatkuvasti kummittelevat näissä puheissa sen vuoksi, että niitä valintoja joudutaan tekemään. Nyt on Latvalalla tärkeä hyppy, ja ei ollut huono hyppy 5.50. Ja onneksi keli on parantunut, se tietää tietysti seiväspaikallekin mukavaa sikäli, että laji, jossa vaaditaan tätä rajua rohkeutta ja terävää kuopalle tuloa, niin se ei ihan kosteissa olosuhteissa välttämättä kovin herkkua ole. Joten nyt on sitten Rantasella vuorostaan iskun paikka, kun hän pääsee ensimmäistä kertaa ylittämään 5.50. Eri asia on sitten, miten Rantanen pystyy käyttämään tämän tilaisuutensa. Useinhan se on nimenomaan korkeussuunteessa hypyssä sikäli mielenkiintoinen tilanne, että koko valetti menee uusiksi silloin, kun toinen tai joku, jos on useampi hyppäjä mukana, onnistuu. Se nähtiin muun muassa korkeushypyn olympiafinaalissa vuosi sitten. Nyt Rantanen 5.50 ja näin jatketaan sitten seuraavilla yrityksillä. Molemmilla kuitenkin sen verran hohdokas potku jo tässä ensimmäisessä, että voisi kuvitella tämän menevän. Ja niin kuin aikaisemmin todettiin, saa mennä ylempääkin. Ei yhtään panna hanttiin, jos menee 5.60 tai 5.70 tänään. Moukarin heitto ja siellä viimeinen heittokierros. David Söderberg 73-54 hänen parhaansa. Ja se on neljänneltä heittokierrokselta. Muut onnistuneet heitot 71-27 ja 72-76. Olli-Pekka Karjalainen johtaa 78-06 tuloksella. Ja Söderbergin viimeinen repäisy. Jokohan nyt tulee sitten vähän parempaa. Eipä tule 70 metrin päälle, mutta se ei missään tapauksessa ole niin pitkä kuin tämä 73-54, joten IF Vomin heittäjä uusii viimevuotisen SM-hopeansa. Ja se tietää myöskin silloin sitä, että Karjalainen ottaa peräti 8. Suomen mestaruutensa tässä lajissa. Ja Karjalainenhan päättää sitten koko moukarikilpailun.
Viimeinen heitto 72-48 ja Söderbergin parhaaksi jää 73-54 ja sillä siis SM-hopeaa. Ja mestari on valmis päättämään oman urakkaansa tänään. Karjalaisen sarja todella hyvä, se on toistettu moneen kertaan, mutta on se sen arvoinen Suomen oloissa, että vieläkin voidaan todeta ainakin paras tulos tähän mennessä. 78-06 ja lyhin heitto 75-19. Viime vuonnahan karjalainen alkukaudesta jo näytti olevan huippukunnossa. Melko aikaisessa vaiheessa kauden aikana syntyi oma ja Suomen ennätys 83-30. Sen jälkeen kohti Ateenaa kaaret lyhenivät. Nyt tämä kausi on lähtenyt liikkeelle ihan toisella tavalla. Ei yhtään sellaista huippupitkää heittoa vielä, mutta toivotaan, että tämän vuoden taktiikka on se parempi vaihtoehto ja voisi siihen nyt sitten tömäyttää ensimmäisen 80 tämän kisan päätteeksi. Keihäs putoaa sinne 76 metriin, joten ei tule kohennusta voittotulokseen. Voimaan jää toisen kierroksen merkintä 78-06, mutta sarja kokonaisuudessaan on sen verran hyvä, että jos loppuviritys menee suunnitelmien mukaan, niin voisi kuvitella lekan lentävän 3 viikon päästä toisenlaisille metriluvuille ainakin. Se on harras toivomus, koska sen verran usein Olli-Pekka on ollut jo aikuisten kisoissa mukana onnistumatta ihan toivotulla tavalla, vaikka se finaalipaikkakin on joskus lunastettu, niin sijoitukset eivät ole olleet ihan sitä, mitä on toivottu. Viimeinen heitto 76-31, eli voittotulos 78-06. David Söderberg toisena 73-54 ja Jarkko Paljakka pronssilla 70-52. Miesten 3000 metrin estejuoksu seuraavana vuorossa. Siinä 9 kilpailijaa mukana. Jukka Keskisalo, Kim Päridaala, Mikael Talasjoki. Siinä on varmasti mitalikolmikko, jos ei mitään aivan ihmeellisiä haavereita matkan aikana tapahdu. Ja tähän 3000 metrin estejuoksuun pätee myöskin sama puhe kuin tässä on muutamien muidenkin kestävyysjuoksen osalta ollut. Eli kovin on vähäistä väki viivalla silloin, kun lähdetään Suomen mestaruuksia tavoittelemaan. Ja myöskin tietysti se toinen murheellinen asia on se, että ajat ovat sellaisia päälle 9.40 aikoja. Jukka Keskisalo avasi kautensa Lapinlahdella 8.50.21. Kim Päridaala, joka on voittanut tämän matkan Suomen mestaruuden 4 kertaa. Ja sitten tilasto ykkösemme tässä Mikaela Talasjoki HKV 8.35.44. Tilastoaika, jonka hän juoksi Eurooppa-kapissa Jevlessä. Se on myöskin alle tämän Urheiluliiton oman C-rajan. Eli Jukka Keskisalon tilanne on sikäli harmillinen, että mies, joka Pariisissa omalla tavallaan räjäytti vähän tätä suomalaista kestävyysjuoksupankkia juoksemalla 8.17.72 ja oli finaalin 9. Sen jälkeen alkoivat vaikeudet. Viime kesä meni loukkaantumisen vuoksi pilalle ja sama tahti on jatkunut tänä vuonna. Eli tätä niin sanottua ratajuoksua ei ole ollut tällä kaudella takana, ei ole takana kuin yksi ainoa kilpailu, se Lapinlahden kilpailu. Ja silloin tietysti on päivän selvää se, että ei ole mahdollista kovin nopeasti nousta huippukuntoon. Jos tässä lähdettäisiin sellaista 8.35-8.40 väliin menevää aikaa, niin se olisi tälle porukalle ihan realismia. Mutta alkuvauhti ja se, että kuka haluaa vetää, niin se on ratkaiseva asia, koska tässä kuitenkin Suomen mestaruusmitaleista kamppaillaan. Pärilaadillahan on myös ollut ongelmia. Hänellä oli jonkunnäköinen kantapäätulehdus Turun eliittikisoissa. Hän ei lähtenyt siellä ollenkaan juoksemaan, vaikka oli toki mukana. Ja näin ollen loukkaantumisten sävyttämä näiden muutamien estejuoksijoiden kesä, sekä tämä kesä että edellinen kesä on ollut. Ja siellä jo ensimmäinen kompurointi ja siellä kompuroi sitten kaiken lisäksi vielä Mikaela Talasjoki, mutta nopeasti HKV:n mies hyppää pystyyn ja säntää perään. Talasjoki oli viime vuonna tämän matkan kakkonen, Päridaala siis Suomen mestari ja Jukka Keskisalo voitti 2 vuotta sitten matkan Suomen mestaruuden. Ja varsin vaatimatonta vauhtia tässä on lähdetty liikkeelle, mutta sekin aiheuttaa jo sen, että Keskisalo ja Päridaala ovat hetkessä kiskaisseet muutaman metrin etumatkan ja vähitellen sieltä pitäisi alkaa Mikael Talasjoenkin
pyrkiä ryhmään mukaan, jotta tämä kärkikolmikko voisi toinen toisiaan sitten vähän jeesata. Ja sitä kautta päästäisiin sinne kotimaisittain tavoiteltavaan noin 8.35 loppuaikaan. Muussa tapauksessa se ei tule onnistumaan, koska vetohaluja se vaatii. Jan Ukomaanaho on siinä nyt vielä kolmantena. Yli Kiimingin nuijamiesten kaveri, joka on juossut 8.56.06. Mutta todella niin kuin sanottu, niin tämän kauden tilastotuloksissa vain kolme miestä näistä on pystynyt juoksemaan alle 9 minuutin. Ja sen näkee tästä ryhmästä, eli siellä on oma 5 miehen ryhmänsä, sitten on Ukonmaanaho, sitten on Mikaela Talasjoki ja kaksikko Bergdahl ja Keskisalo on siellä omassa vauhdissaan. Ja Mikko Latvala seiväsyppy paikalla, 5.50. Se on edelleen ylittämättä tässä kisassa, mutta nyt se on totta, eli Latvala menee tästä yli ja vankistaa entisestään johtoasemansa seiväsyppykisassa. Mutta Rantanen on vielä jäljellä yrittämässä tästä korkeudesta, ellei sitten siirrä viimeistä hyppyä seuraavaan korkeuteen. Mutta tämä oli tyylikäs ylitys, 5.50 ja Mikko Latvala. Sillä tavalla pitää seiväshyppyä nyt vielä eteenpäin, kun olosuhteet ovat parantuneet, että tästä vielä 10 senttiä vähintään ylemmäs. Ja siinä oli hyvä taitto, kaikki kohdallaan tässä hypyssä. Läheltä rimaa tuli alas, mutta oli korkealta riman yli ja silloinhan mikään muu ei merkkaa mitään. 2 pudotusta, mutta viimeisellä yli. 1000 metrin väliaika noin 2.53 ja se tietäisi sitä noin 8.35 vauhtia. Riippuen nyt siitä tietysti, millä tavalla tämä loppu sujuu. Bergdahl pysyy hyvin mukana. Valitettavasti se Talasjoen kaatuminen nyt aiheutti sen, että hän ei millään pääse tähän kärkikaksikon vauhtiin mukaan. On kilpailussa kolmantena ja sitten Ukonmaanaho neljäntenä. Erot ovat jo valtavan isot tässäkin vaiheessa. Näin ollen kolmen kaupaksi tämä menee. Ja Jukka Keskisalo, niin kuin sanottu, niin ilahduttavaa on tietysti nähdä se, että Keskisalon askelluksessa on jo ihan erinäköinen meininki kuin muutama viikko sitten Lapinlahdella, kun hän kautensa avasi. Ja Bergdahl, joka tällä kaudella on juossut 8.49.07, on hänkin tietysti ihan erilaisessa vauhdissa ainakin tässä vaiheessa kuin kauden aikaisempi tilastoaika edellyttää. Niin, tämä on mielenkiintoinen asetelma sikäli tosiaan, että ilmeisesti molemmat olivat hereillä siinä vaiheessa, kun Talasjoki konttasi sillä yhdellä kuivaesteellä, koska en muuten usko, että olisivat lähteet näin hyvään vauhdinpitoon, koska sillä pudotettiin kuitenkin ehkä vahvin ennakkosuosikki pois mestaruuskamppailusta, koska niin kuin Antero totesi hetki sitten, niin ei Talasjoki kykene tällaisessa vauhdissa kirimään kaksikon etumatkaa kiinni. Ja se, mikä pistää silmään, on kyllä se, että Keskisalon askel on erittäin kevyen näköinen. Me tiedämme sen, että Bergdahl on tällainen junttura, joka pystyy itsekin pitämään vauhtia, mutta hän ei nyt tällä hetkellä edes halua mennä johtopaikalle, ja se viittaisi siihen, että hän on hieman epävarma siitä, mihin Keskisalo itse asiassa kykenee, ja näyttää siltä, että Jukka voisi kohentaa sitä kauden ainoan juoksunsa tulosta. Veikkaisin vähintään 10 sekunnilla, silloin Bergdahl voi olla kovilla. Voi olla ihan tosi kovilla. Jukka niin kuin välillä tarjoaa sitä johtopaikkaa, mutta ei se kelpaa. Katsotaan sitten Vesa Rantasen hyppyä. Eli 5.50, hänelläkin viimeinen yritys tästä korkeudesta. Ja ei pääse jatkamaan kamppailua mestaruudesta. Se oli täpärä pudotus, mutta se pätee joka tapauksessa pudotuksena. Ja näin Vesa Rantasen tulokseksi jää 5.30. Enhän tämä myöskin tietää tietysti sitä entistä vahvemmin, että Mikko Latvala ja Matti Mononen ovat tällä hetkellä ne kaksi hyppäjää, joista ilman sitä kuuluisaa A-rajan tekemistä, niin toinen olisi vahvasti tyrkyllä ja onkin tyrkyllä tietysti MM-kisoihin. Keskisalo ja Bergdahl jatkavat takasuoran päässä, saadaan 2 kilometrin väliaika, ja jos mentäisiin sinne noin 5.46, 5.47, niin oltaisiin vielä siinä reilussa 8.5 minuutin vauhdissa. Ja vaikka tämä kuva ehkä jotain muuta kertookin, niin näin suuri se ero kuitenkin kärkikaksikon ja Mikaela Talasjoen välillä on. Ja se on suht tasaista, todella 5.46 mentiin, eli ollaan siinä tasaisen vauhdin taulukossa 8.36 tietämissä. Ja edelleen sama tilanne jatkuu, eli hyvin on Keskisalon vauhti pysynyt. Eli jos sitä todella verrataan jäljensä Lapinlahden juoksuun, niin siellähän Jukka heti alusta pitää lähti pitämään tätä omaa vauhtiaan, koska tiesi millaisessa kunnossa hän on. Nyt hän on lähtenyt ihan toisen näköiseen vauhdinpitoon. Ja Bergdahl edelleen vähän
voisiko sanoa tarkkailemassa sitä, että onko Joensuun katajan mies todella näin nopeasti päässyt sitten sellaiseen kuntoon, että ajasta voitaisiin pudottaa jopa 15 sekuntia pois. Eroa on tullut sellainen vajaa 30 metriä Miikkaela Talasjokeen, jonka tämän kauden kärkiaika tässä tällä kärkikaksikolla nyt on tähtäimessä. 8.35.44 on se kauden ykköstulos ja 8.32 on MM-kisojen B-raja. Ja edelleen voisi sanoa, että samat sävelet pätevät kyllä kärkikaksikkoon, eli aika rytmikään hyvännäköistä juoksua tässä on, ja koko ajan on vähän sellainen meininki, että missä vaiheessa Bergdahl menee kärkeen. Niin, tai sitten siinä molemmat kokeilevat tämmöistä pientä vauhdin lisäystä juuri ennen esteelle saapumista. En tiedä, onko se tietoisuus siitä, että oma kunto on parempi kuin vastustaja, mutta pian se nähdään. Nyt Bergdahl nimittäin lähtee liikkeelle sillä tarkoituksella, että tämä ratkaistaan tähän, mutta en usko, että Keskisalo ainakaan sovinnolla luopuu. Eri asia on, joutuuko luopumaan. Näyttää hieman siltä. No nyt siinä kuitenkin näyttää siltä, että Bergdahl ratkaisee 500 metriä ennen maalia tilanteen, mutta Keskisalo pysyy hyvin mukana. Ja tässä saadaan vielä ihan mielenkiintoinen loppuratkaisu ja ennen kaikkea mukavaa se, että tässä saadaan kotimaisittain ihan hyvä aikakin, koska minkäännäköistä hiipumisen merkkiä ei ole näkyvissä. Sen sijaan, että Lasjoki on uupunut täysin, hän on vasta nyt maalin kohdalla jäänyt kierroksella jo 40 metriä lisää ja Keskisalo painaa uudelleen kärkeen ja haastaa Bergdahlia ja näin se pitää mennäkin. Jukka Keskisalo, joka juoksi siis Pariisin MM-kisoissa 8.17.72 ja irtoaa nyt vuorostaa sitten muutaman metrin eroon. Askel on takasuoralla sen verran rytmikkään ja hyvän näköistä, että Bergdahl ei pysty vastaamaan. Ja Bergdahlhan ei ole sillä tavalla tietenkään mikään kiritykki ollut viime vuosina, pikemminkin päinvastoin. Ja näin Jukka Keskisalo parissa viikossa on kohentanut roimasti kuntoaan. Eli kun on ratajuoksuihin päässyt, on päässyt juoksuharjoitteluun. Se näkyy myöskin heti miehen juoksussa. Keskisalohan on todella lahjakas, huippulahjakas kestävyysjuoksija ja tekee tässä nyt, voisiko sanoa, hienon paluun parin vuoden tauon jälkeen. Kerta kaikkiaan upea juoksu Jukka Keskisalolta ja vaikka aika painuu kansainvälisesti ottaen tietysti ihan toisen näköisiin lukemiin, niin sitä ei pidä yhtään vähätellä, pikemminkin päinvastoin. Jukka Keskisalolta hieno juoksu ja hän tässä juoksee jopa alle B-rajan, eli menee alle 8.32, menee 8.31.79. Hieno juoksu Jukka Keskisalolta. Ottakaa huomioon, se on toinen estejuoksu tälle miehelle tänä kesänä. Ja näin komea paluu. Bergdahl aloittaa SM-hopeaa ja Miikkaela Talasjoki, joka nyt tulee maaliin. Hänen aikansa painuu päälle 8.50, mutta siihen suurimpana syynä on se, että hän kaatui jo ensimmäisellä kierroksella. Ja näin ollen ei pystynyt lähtemään kärkikaksikon vauhtiin. Jukka Keskisalo, Joensuun kataja, toinen Suomen mestaruus edellinen kahden vuoden takaa. Ja vielä kerran se, että ilahduttavan hyvä aika, alle 8.32. Esteiden jälkeen haastattelupisteellä täällä Moukarin ykkönen oli Pekka Karjalainen. Nyt alkaa aurinko pilkottaa, mutta Moukarin kisa-aikana kurja keli. Toisaalta, voisiko se olla hyvä, että välillä joutuu kisaamaan näissä keleissä, koska voihan se vaikka arvokisoihinkin sattua samanlainen myräkkä? Kyllä se joo. Tämä oli ihan hyvä harjoitus, että tuolla tuli ties mitä tuolla taivaalta tuon meidän kisan aikana ja se oli erittäin vaikea kisa. Todella liukas rinki ja vettä tuli tosiaan rajusti välillä, mutta siitä huolimatta niin mä sain niinku useita semmosia hyviä heittoja tuossa noin ja niitä ei ollut niinku helppo tehdä, että siihen nähden niinku niin siihen ja sitten kahdeksanteen Suomen mestaruuteen niin erittäin tyytyväinen tänään. Se on mukava kuulla. 7-8 ja risat tänään. Tämän kauden 80-kymppiset puuttuvat vielä. Oletko huolissasi? No ei. Ne on suunniteltu, että ne tulee siellä MM-meissä. Kyllä se on ihan oikeasti. Niin tästä mennään nyt koko ajan parempaan suuntaan. Tässä on hyviä kisoja vielä ennen MM-meja. Lappeenranta ja Helsingin GP, mutta niin mulla ei ole mitään sellaista niinku pakkoa, että mun täytyisi vääntää joku kauhea tulos ennen MM. Kyllä se niinku, niin tiukasti on katseet, niin se MM vaan. Aika paljon paineita kuitenkin on ulkopuolelta ladattu jälleen kerran sinun harteille. Miltäs ne tuntuvat? Painaako taakka? No en mä tiedä, kyllä tässä hyviä niinku
voisi melkein sanoa, että mä otan sen perintöprinssin asemassa nyt näissä paineiden kanssa. Että kyllähän tossa niinku tollasia pitkämäkiä sun muita. Muita on niitä vähän nyt jakamassa, että mutta ei missään nimessä. Että kyllä tää niinku ihan voi sanoa, että mukavalta tuntuu mennä heittää omiin MM-kisoihin. Aivan varmasti näin. Onnittelut 8. mestaruudesta. Kiitoksia. Miesten estejuoksu Suomen mestari Jukka Keskisalo, Joensuun kataja 8.31.77 kauden kärkitulos ja myöskin alle B-rajan. Kim Beridala Kamla Karreby IF 8.35.55 hopeaa ja Mikael Talasjoki HKV 8.54.06 bronssia. Otetaan saman tien jutusteluun toinen mestari Jukka Keskisalo. Tässä nyt ei voi kuin hämmästellä ja ihmetellä hyvin vähäisellä ratajuoksutreenillä tällainen kauden tulosparannus. Mistä se oikein löytyy? No kyllä varmaan se pohja on siinä, että korvaavia on tehty tunnollisesti. Ja vaikka pitkä tauko on, niin, kun elimistö on kunnossa, niin sitten ei enää tarvitse kuin jalat siihen mukaiseen pakettiin. Että se vie aikansa, mutta on tässä nyt kuukausi onneksi pystynyt tekemään lähestulkoon laadukkaita reeniä. Miten jalat tällä hetkellä juoksun iskutusta kestää ja minkälaiset ovat näkymät ajatellen mahdollista MM-reissua? No kyllä ne ihan hyvin nyt kestää, että vammat on suhtkot pois, että tietysti tarkkana pitää olla ja tosi paljon on niin fysioterapeutin kanssa tehty töitä, että ne pysyykin sellaisena. Mutta ei ne silleen vielä omilta tunnu, että on ne semmoset pyöräilijä pölkkyjalat, mutta sulaa ne tässä. Lapinlahdelta 20 sekunnin tulosparannus. Kuinka paljon pystyt tästä vielä pudottamaan 3 viikkoa aikaa MM-kisoihin? No toivottavasti mahdollisimman paljon, että varmaan pitää, jos kisoihin pääsee, niin pitää olla semmoisessa 20-25 kunnossa, että tuollaisella 8.30 ajalla niin se vaatii hirveästi tuuria sitten, että jos sattuu pääsemään finaaliin. Ei sitä tietysti tiedä, mutta nyt tuli 20, niin jos vielä jokunen sekunti tulisi tuossa, että kuitenkin nyt oli suhtkot yksin juostuna, tosin latinkin oli tietysti takana aika raakasti, mutta toivottavasti muutamia sekuntia. Toivotaan näin, kiitos. Kiitos. Pituushyppy paikalla, ensimmäinen hyppykierros huipentuu Tommi Evilän esitykseen. Tätä yleisö on odottanut malttamattomana jo pitkän aikaa, tämän kauden ehdoton kohu-urheilija. Hyviä hyppyjä, kovia lausuntoja, täynnä itseluottamusta. Ja päälle 8 metriä avauskierrossa, niin kaikki näyttää hyvältä. Ja hyvä potku tähän tuleekin. Onko se hyväksytty hyppy? On. Myötätuulta 1,4 metriä sekunnissa. 8.05 sallituissa olosuhteissa tällä kaudella ja se kuuluisa myötätuulitulos 8.27, mutta se on myötätuulitulos. Joka tapauksessa Evilä hakee hyvällä itsetunnolla vielä huimempia hyppyjä ja kun maailman hyppytaso ei nyt aivan hirmuinen tällä hetkellä ole, niin hyvällä evästyksellä kohti MM-kisoja matkaava Evilä hakee nyt hyppytuntumaa toden teolla jatkaakseen vielä paremmilla suorituksilla 7.92 ja ylivoimaiseen johtoon totta kai. Seiväs hyppy on siis ratkennut, se on tullut tässä jo selväksi. Mikko Latvala, kolmas yritys, riman korkeus 5.65 ja sehän tietäisi silloin sitä, että hän olisi kauden kärkimies yksinään, mutta meneekö 5.65? Ei. Nämä yritykset tästä korkeudesta ovat olleet huonoja, ne ovat olleet limboja ja näin ollen seiväshyppy on päättynyt. Mikko Latvala on joka tapauksessa Suomen mestari tuloksella 5.50, mutta edelleenkin niin kuin sanottu, tässä muutamat seuraavat viikot näyttävät sitten kumpi tai kuka se kisaedustaja lopulta on. Latvala Suomen mestaruus siis 5.50 tuloksella, Vesa Rantanen hopeaa tuloksella 5.30. Ja Mikael Westö ottaa pronssia tuloksella 5.05. Pituus paikalla, hyppyvuoro on Kenneth Castrén. Helsingfors IFK Friidrott tällä hetkellä kolmantena 7.48. Kuten hyvin muistamme, Castrén on urallaan hypännyt pidempiä hyppyjä, mutta myöskin vammat ovat olleet joskus esteenä. Vielä paremmille hypyille. Ennätys on 7.99, tällä kaudella 7.81. Tästä on vaikea arvioida, koska nuo metrimerkinnät siinä hiekkakasan takana ovat ehkä hieman
väärässä kuvakulmassa hyväksytty hyppy joka tapauksessa. Ja Castrén siis 7.48 tällä hetkellä kolmantena. Kakkospaikkaa pitää Petteri Laks 7.50 ja Evilä ihan omilla pituuksillaan 7.92 kärjessä. Eli tässä kilpaillaan lähinnä tällä hetkellä kakkospaikasta. 7.64 ja Castrén kiilaa näin ollen Laksin ohi kakkoseksi. Naisten 100 metriä loppukilpailu. Siinä ratajärjestys ja sieltä puuttuu tietysti kaksi kovaa nimeä. Johanna Manninen, hän akillisjännevamman takia poissa kuukausikaupalla ja toinen poissa oli ja Sari Keskitalo, joka on alle 23-vuotiaiden EM-kisoissa. Heidi Hannula ehdoton voittaja suosikki, mutta mennään ratajärjestyksessä. Sisäradalta lähtee Ife Omaatsuk Vuma HKV, juoksi alkuerissä ennätyksessä 12.05. Kakkosrataa juoksee IF Craftia edustava Jessica Smulter. 12.29 tämän kauden tilastoaika, ennätys 12.10. Sitten Anna Heinio Tampereen pyrintö, 12.20 tällä kaudella juostu tilastoaika. Täällä jo pika-aidat voitanut Hanna Korella, Lahden ahkeraa 12.03, sen hän juoksi myöskin alkuerissä. Katja Salivaara, Mikkelin kilpaveikot, viime vuoden kolmonen, 11.84 tämän kauden tilastoaika. Ja sitten Heidi Hanola, Oulun pyrintö, 11.51, viiden vuoden takainen Suomen mestari ja eliittikisossa tällä kaudella 3 voittoa. Karla Bosko, Mikkelin kilpaveikot, 11.95, viime vuoden Kalevan kisojen 6. Ja ulkoradalla Elina Laks, Säkylän urheilijat, viime vuoden Kalevan kisojen 5. 12.05 ajalla ennätys 11.75. Tässähän koko ajan käydään keskustelua myöskin naisten pikaviestijoukkueesta. Ja kun tästä puuttuu tilasto 2. Ilona Ranta, joka on juossut 11.67, niin naisilla on mahdollisuus tämä 44.50 juosta vielä tässä ja antaa se näyttö. Hannulahan on selkeä valinta sitten Ranta, jos juoksee pikaviestin, on kova vahvistus. Ja sitten siihen lisätään vielä tietysti Sari Keskitalo ja sitten haetaan sitä kolmatta, onko hän neljättä, onko hän kenties Katja Salivaara, mutta nyt juostaan Suomen mestaruudesta sisäradalta Chuk Vuma, Smulter, Heiniö, Korella, Salivaara, Hannula, Bosko, Laks. Ja sieltä lähdetään liikkeelle ja Hannula kiihdyttää oman vauhtinsa heti välittömästi ja tulee täysin ylivoimaisessa johdossa. Kakkospaikasta käydään kovaa kamppailu, mutta Hannula on täysin ylivoimainen. Korel taitaa tulla kakkoseksi niin kuin tuleekin ja sitten kolmanneksi tulee Karla Bosko. Voittoaika epäveristi 11.60. Heidi Hannula ottaa sen, mitä ilman muuta hänelle tästä odotettiinkin. Sen verran vahvoja näyttöjä hänellä on kotimaan kisoista tältä kesältä ja kun Johanna Manninen ja Sari Keskitalo puuttuvat, niin vastusta ei löydy. Hanna Korel ottaa toisen mitalin. Nyt se on hopeaa ja Karla Bosko on kolmantena ja näin voittoaika siis epäveristi 11.60. Eli taas se vanha asia, että kun todellista vastusta ei löydy, niin silloin ei pystytä tavoittelemaan sitä 11.50, joka on se kuuluisa C-raja. Ja tässä mennään aavistuksenomaiseen vastatuuleen, mutta joka tapauksessa ihan hyvissä oloissa päästiin naisten satanen juoksemaan ja sen Suomen mestaruuden voittaa Heidi Hannula, Oulun pyrintö. Naisten keihään heitossa vuoroon tulee Paula Tarvainen, Noormarkun nopsa. Tämän kauden huipputulokset puuttuvat vielä, vaikka karsinnassa näytti jo siltä, että saattaa tulla hyvää jälkeä. Loppukilpailun ensimmäinen heitto kertoo sitten sen totuuden, mitä se karsintaheitto kertoo loppukilpailusta. Kertoo sen, että 55 metrinen suunnilleen tästä tulee ja se on Paulalle aika tavanomainen tulos tämän kauden kisoissa. Ennätyshän on Suomen ennätys 64.90, mutta tämä kausi on ollut tuskaista taivalta. Kirsi Ahonen heitti ensimmäisellään 53.70 ja tämä heitto vie kyllä Tarvaisen ykköseksi 54.66. Naisten 100 metriä Suomen mestari Heidi Hannula, Oulun pyrintö 11.60. Hopeaa Hanna Korella, Lahden ahkera ennätyksellään 11.99. Bronssia Karla Bosko, Mikkelin kilpaveikot 12.04.
Katja Salivaaran ja Elina Laksin tulokset jättävät niitä suuria kysymysmerkkejä, kun keskustellaan tästä mahdollisesta pikaviestijoukkueesta. Keihään heittopaikalla on sitten Mikaela Ingberg, Vaasa IS. Mikaela heitti 60-45 karnevaaleilla, eli hänellä sama tilanne, kausi alkanut. Pikkuhiljaa edetään, mihin se sitten lopulta riittää. Viisinkertainen Suomen mestari ja kolminkertainen arvokisojen pronssimitalinainen on tietysti äärimmäisen hyvä kilpailija. Ja se on yksi tärkeä pointti tietysti, kun mietitään näitä jatkokuvioita. Tässä naisten keihässä on tosi mielenkiintoinen tilanne. Aarajaa ei ole tehnyt kukaan. Ja Ingbergillä ja Tarvaisella löytyy viime vuodelta. Sen sijaan Taina Kolkkalalta sitä ei viime vuodelta löydy. Ja Ingbergin avaus lähtee tästä näin. Ja se kaartaa sellaiseen kohtaan, että sillä mennään kilpailun ykköseksi. Sinne 57 metriin ehkäpä ensimmäinen heitto. Ja niin kuin sanottu, niin se selvittäisi tietysti sitä tilannetta aika merkittävästi, jos Taina Kolkkala olisi se heittäjä, joka heittäisi tämän aarajan 62 metriä, jolloin Suomi voisi ihan huoletta nimetä jopa kolmekin heittäjää Helsingin MM-kisoihin, mutta jätetään nyt taas tämä spekulointi vähän vähemmälle ja katsotaan, millä tavalla kilpailu etenee. Koska jos tässä meikäläisten jaolla mentäisiin, niin olisimme ilmeisesti valinneet jo lähes puoli Kalevan kisojen joukkuetta, urheilijaryhmää sinne kisoihin. Ingbergin avaus on ykkösheitto, ja kunhan se vielä saadaan se mittaus tulos sieltä, niin voidaan kertoa paljonko se on. Tarvaisen tulos 54-66 ja Ahosen 53-70. Pituushyppy paikalla. Tommi Evelä hakee parannusta ensimmäisen kerroksen tulokseen. Kastrin siis kakkosena, Laks kolmantena edelleenkin. Ja Tommi Evilän tähtäin totta kai reipaasti päälle 8 metriä. On pakko ihalla tämän miehen latautumista näihin hyppysuorituksiin. Tietysti hyvät hypyt ovat antaneet sitä tarvittavaa itseluottamusta lisää ja kovalla sykkeellä mies keskittyy jokaiseen suoritukseen ja saa samalla myöskin yleisen reagoimaan toivotulla tavalla. Ja nyt sitten Raikka Steniuksen kaikki ennätykset nurin. Kalevan kisa ennätys on 40 vuotta vanha, 84. Suomen ennätys on vuotta nuorempi, 816. Ensin pitää nähdä lipun väri, se on valkoinen, mutta miehen ilme kertoo, että ei se vielä ennätyshyppy ollut. Evilälle valkoinen lippu, mutta saapas nähdä, mitkä ovat lukemat, kun villit soivat rahasta varmaan. Mutta odotetaan altilla, mitä tulostaulu näyttää. Finaali keskeytetään tämä esivuosi sitten, kun saadaan kovaa tulokorvaa. Ei kerro vielä mitään. 7.99, eli vielä on 8 senttiä ylittämättä, mutta tällä tahdillahan se ylittyy ilman muuta, jos 7 senttiä tulee lisää joka kierroksella. Miesten 100 metrin finaali on alkamassa näillä hetkillä. Naisten kisassa oli yksi suosikki ylitse muiden. Miesten kisassa voi poimia ainakin 4 voittajaehdokasta. Ja jos ihan tarkkaan lukee listaa, niin niitä on 8 totta kai. Niin monta on loppukilpailussa aina mukana pikamatkoillakin. Mutta käydään läpi rata radalta. Stefan Koivikko, Karhulan Katajaiset, viime vuoden mestari. 100 metrillä tämä vuosi on ollut hieman nihkeämpi. Kauden paras on 10.69 ja ennätys 10.38, mutta loppukilpailupaikka on varmistunut. Visa Hongisto, Valkealan Kajo, 10.57 tällä kaudella. Ennätys on 100 parempi. Otti yllättävän helposti oikeastaan finaalipaikan. Jarkko Ruostekivi, Mietoisten Maunun pojat, alku erissä oma ennätys koheni numeroihin 10.45. Markus Pöyhönen, Helsingin kisaveikot, ehdoton ykkössuosikki tällä kaudella 10.38, ennätys 10.23, kahdesti mestari tällä matkalla Suomessa. Nipa Traan, Turun veikot, viidettä rataa, alku erissä oma ennätys 10.43. Ja välierän juoksu ihan pöyhösen vauhdissa, vain muutaman sadasosan perässä. Tomi Hartonen, Helsingfors IFK Friidrot, 10.41 tällä kaudella alkuerissä
liian kovassa myötätuulessa 10.38. Liian kovassa siis ajatellen sallittuja olosuhteita. Timo Salonen, Turun Urheiluliitto, alkuerissä oma ennätys 10.56. Ja kahdeksas mies loppukilpailussa Esa Liukkonen, Karhulan Katajaiset, 10.70 tänä vuonna. Ennätys on reilun kymmenyksen parempi, 10.57. Miten vain katsotaan näitä aikaisempia saavutuksia, niin ykkössuosikki Markus Pöyhönen, kovimmat haastajat. Etenkin tämän päivän näyttöjen perusteella Jarkko Ruostekivi, Nipa Traan, mutta Visa Hongisto ollut yllättävän nopea sekä alkuerissä että välierissä. Ja muistetaan se, että Stefan Koivikko puolustaa mestaruutta. Tomi Hartonen myöskin vakuuttavan hyvä sekä alkuerässä että välieräkilpailussa. Satasen lähtö on hermopeli ja Hartosen aavistuslähtö. Ja nyt kaikkien pitää olla todella tarkkana. Seuraavasta aavistuksesta suljetaan kilpailusta. Nyt päästään liikkeelle. Parhaiten lähtee minusta Ruostekivi, joka kiihdyttää hyvin. Pöyhönen pääsee pian samaan rytmiin. Hartonen sen sijaan jää ja Pöyhönen matkalla kohti mestaruutta. Hartonen tulee hyvin loppuun. Pöyhönen, Hartonen ja oliko sitten Hongisto pronssilla. Sitä en mene takaamaan, mutta olipa tiukka kilpailu. 10.55 on voittoaika ja tässä mentiin melkein tyvenessä. Vastaista 0,1 metriä sekunnissa. Pöyhösen voitto näytti jo varmalta, mutta Hartonen tuli lopun erittäin hyvin. Ja minusta Visa Hongisto myöskin kurkottaa kakkosradalta, mustaasuinen nuorukainen. Ja näin mennään. Ja enpä mene takaamaan edes mestaruutta tämän hidastuskuvan jälkeen. Nimittäin Hartonen myöskin, vaikka ei taita vartaloa samalla tavoin kuin Pöyhönen, tulee hyvin viivalle. Mutta pian se nähdään, mihin päin tuomio menee. Ja Hongisto minusta kolmas. Oli tasainen kova finaali ja 10.55 voittoaika. Se on siis melkein tyvenessä 0,1 metriä sekunnissa ja sitä hönkäystä kukaan ei tunne näin lyhyellä matkalla. Ja mestari on siis Markus Pöyhönen, 10.55. Näin se on uskottava ja kakkonen siis Tommi Hartonen ja katsotaan päteekö tämä näkemys siitä, että Hongisto pitää kolmannen tilansa loppuun asti. Se saadaan tarkistettua viimeistään, kun hidastuskuvaa tarkkaillaan uudestaan. Tämä vartalon taitto saattoi olla juuri se ratkaiseva maalintulon kohdalla. Hartonen tulee hieman pystympänä ja näin Pöyhönen ottaa kolmannen mestaruutensa 100 metrin matkalla. Paras lähtö Visa Hongistolla ja Esa Liukkosella, mutta Liukkonen jäi sitten pois mitalikamppailusta. Suomen mestari Markus Pöyhönen aika paranee sadasosalla 10.54, Hartonen 10.56, Hongisto 10.58, sitten Nipa Traan, Timo Salonen, Esa Liukkonen, Stefan Koivikko ja Jarkko Ruostekivi jäi kuitenkin hyvästä lähdöstä huolimatta kahdeksanneksi. Täällä katsellaan myös voittaja Markus Pöyhösen kanssa tuonne tulostaululle 10.54, ei taida olla kuitenkaan mestaruudesta huolimatta sitä mitä odottelit. Ei ole, että se oli aika tämmöinen lepsu päivä tänään, että aamulla ajattelin, että säästelen vähän näihin välieriin ja finaaliin, mutta ei oikein tullut yhtään mitään. Että se on jo päivän kolmas juoksu sitten jo ajasta. Joo, oli ja kyllä se näkyy ja oikeastaan kaikilla melkein. Hongisto juoksi hyvin tämän finaali kyllä, mutta muuten ei oikein sitten onnistunut samalla tavalla. Kyllä se varmaan porukalla painoi, kyllä mulla painoi ihan selvästi, mutta se pitäisi vaikka kuinka painas, niin ei tommosia aikoja pitäisi juosta nollatuulessa. Että. 3 viikkoa aikaa MM-kisoihin. Uskallatko odottaa vielä sellaista piikkiä kohti kisoja, että tuosta 10 mielellään 2 putoaa? Kyllä mulla on hirveä heilahtelua tässä hommassa, että kun treeneissä taas juoksu kuulee ihan eri tavalla. Et kovempia aikoja koko aika treeneissä kuin mitä vuonna 2002. Et sit kisassa jotenkin se sit ei saa ulos vaan, mutta en tiedä mitä. Toivottavasti nyt jossain vaiheessa napsahtaisi, koska se vauhti on siellä, mutta ei kisossa tullut kyllä yhtään. Nämä ajat on kyllä semmosia, että MM-kisosta ei yhtään mitään. Toivotaan, että vauhti löytyy. Toivotaan näin. Kiitos. Pituus hyppyy, kolmas hyppykierros, Simon Sundsten, J.K. Falken ja täydessä vauhdissa jo 7.43 oikeuttaa neljänteen tilaan, mutta nyt tulee hyvä hyppy Sundstenilta.
tällä kaudella 7.86, hypännyt viime kauden Suomen mestaruuskilpailujen kakkonen, hyppää nyt sellaisen loikan, että sillä noustaan kilpailussa kakkospaikalle. Tommi Evilä johtaa 7.99, mutta Synsteen on nyt tämän hypyn jälkeen kakkosena, tulos 7.72, kolmantena Kenneth Castrén 7.64. Paula Tarvainen 54.22, seuraavana Tiina Laukkanen, jolla ei vielä ole tulossa. Ja keihään heitossa Mikaela Engberg heittovuoroon. Hän johtaa edelleen ensimmäisen kierroksen heitollaan 56-81. Taina Kolkkala heitti 56-16, joten ainakaan ensimmäisellä kierroksella toive A-rajan saavuttamisesta jäi toteutumatta. Mutta Engberg toivoo varmasti myöskin lisää metrejä omiin heittoihinsa. Pitää nimittäin muistaa se, että mikäli ensinnäkin valinta käy kisoihin, niin siellähän pitää jo karsinnassa kuitenkin kiskata sellainen reilu 60 metrinen, että pääsee varsinaiseen loppukilpailuun. Ja siellä pitää sitten tulla vielä pidempiä kaaria, ja tällä heitolla ei ole mittaa niin paljon, että se mitenkään suuria ilonpurkauksia aiheuttaisi täällä Porin stadionilla yliastuttu kaiken lisäksi. Ja sitten pituushyppyyn, siellä kolmas hyppykierros, ja sen päättää Tommi Evilä. Synsteinin jälkeen ei muutoksia. Evilän sarja 792-799. Ja Evilä on ollut tällä kaudella kurjassa kunnossa. Ennätys 8.15 ja sitä myötä tuulitulosta 8.27. Tässä on jo muutamaan kertaan puhuttu. Se oli Lapinlahden kisoissa se, joko nyt menee sitten 8 metriä rikki. Noin! Venyttää Oivila ja venyttää sen näköisen hypyn, että nyt taitaa 8 mennä rikki. Sallituissa oloissa Evilä loikkaa 0.9 on myötäistä ja hyvä venytys. Ja noin. Ja näyttää siltä, jos vähän tässä silmämääräisesti katsoo, että nyt tulee kyllä ehdottomasti Evilän sarjan pisin loikka. Ja ilahduttavaa on se, että Evila on jatkuvasti sellaisessa varmassa jopa päälle 8 metrin kunnossa. 8.07. Siinä tulee kauden kärkitulos. Eli Evila on erittäin vakuuttavassa kunnossa. Ja kun puhutaan tällaisista tuloksista vaikkapa arvokisoissa, niin niillä on asiaa loppukilpailuun. Miesten kymmenottelun päätös, laji 1500 metriä. Ja tilannettahan on käyty tässä läpi jo jonkun verran, mutta syytä se on vielä kertaalleen toistaa. Tatu Pussila Oulun Pyrintö johtaa, pisteen 6.942. Kakkosena on Espoon Tapioiden Aki Heikkinen, 6.896. Ja kolmantena Oulun, anteeksi, Lappeenjärven Veikkojen Jukka Väkeväinen, 6.574. Mutta Pussila on tätä kaksikkoa niin paljon huonompi, tonni vitosen juoksija, että hän ei ilman mitään ihmeellisiä haavereita missään tapauksessa tätä kymmenottelua tule voittamaan, vaan siinä suurin voittajasuosikki on nyt kuvassa oleva Aki Heikkinen, joka on noin 4.30 meniä tonni vitosella, kun Pussila on siellä noin 5.20-5.25 välimaastossa. Jukka Väkeväinen on ennakkoon vieläkin kovempi tonni vitosen juoksija, noin 4.20 juoksia, mutta hänellä taas ei ole mitään mahdollisuuksia Heikkisen suuntaan, koska heidän välinen ero on niin suuri. Mutta sen sijaan tässä saatetaan käydä vielä sellaista mielenkiintoista kamppailua, että Väkeväinen saattaa mennä myös Pussilan ohi, jolloin Pussila putoaisi ykköspaikalta kolmospaikalle tässä viimeisessä lajissa. Mutta nämä ovat nyt taas näitä kuuluisia ennakkopörinöitä, jotka vasta juoksun aikana sitten selviävät, millä tavalla homma lähtee menemään, mutta Jukka Väkeväinen, joka on parhaimmillaan otellut päälle 7500 otteluita kärkeen. Tässä ottelussahan Aki Heikkinen on tekemässä todennäköisesti jopa kauden parasta otteluaan. 7560 pistettä Heikkinen on otellut ennen Kalevan kisoja. Ja Tatu Pussilakin on aika mukavasti ennätystahdissaan, hyvin lähellä sitä. Eli 7497 on Pussilan ennätyssarja. Alkuvauhti, jota Väkeväinen lähtee vetämään, sopii ainakin vielä
tälle kärkiporukalle. Kirill Popov on siinä kakkospaikalla. Sitten on Matti Westerinen. Mutta niin kuin sanottu, niin seuranta nyt niihin kilpailijoihin, jotka taistelevat mitaleista. Ja Pussila on jo valinnut tämän oman tahtinsa, eli hän on ensimmäisellä kierroksella jäänyt jo sen noin 80, lähes 80 metriä. Niin, koska ainoa kaveri samaa vauhtia edennyt Teemu Rautiainen jätti tämän leikin 300 metrin jälkeen ja siirtyi suoraan pukuhuoneeseen. Joten kellot käyvät toki Pussilallekin, jotta sitten aikanaan päästään vertailemaan. Jos nyt Väkevänen juoksisi sinne noin 4:20, se antaa sen 810 pistettä, ja jos Pussila juoksi vaikka 5:20, se antaa 450 pistettä, niin se on ihan aivan piste, muutamasta pisteestä jopa saattaa olla kiinni, miten hopeamitalin kohtalon kanssa tulee käymään. Mutta tässä todennäköisesti ei mennä niin lujaa vauhtia kärkipaikalla, koska se huippuaika, joka ottelijalla on sellainen 4:20, se vaatii kyllä sitä, että siellä on joku auttamassa vauhdinpidossa, ja nyt tilannehan on se, että Väkeväinen joutuu yksin ylläpitämään vauhtia, ja se ilmeisesti kyllä verottaa joitakin sekunteja, mutta niin kauan kuin kierroksia on jäljellä, niin kyllähän lisää tätä etumatkaansa nimenomaan Tatu Pussilaan niin paljon, että saattaa mennä ihan jännäksi. Joka tapauksessa selvää on se, että jo tällä hetkellä Aki Heikkinen on niin paljon edellä Pussilaa, että kärkipaikka on jo vaihtunut. Nimittäin käytännössähän se Pussilan pisteetumatka tietää noin 8 sekuntia tällä tonni vitosella tappiota. Senhän kestää, mutta ei enempää, ja nyt siinä on jo varmaan toistakymmentä sekuntia. Kyllä se on jo selvää, että Heikkinen on tämän asian hoitanut, jos vain jaksaa pysyä tässä ryhmässä mukana. Ja Väkeväinen ei ole vielä tehnyt kuin muutaman metrin eroa, ja nyt siellä takasuoralla sitten vähän katsellaan ja kuulostellaan, mikä tilanne on. Kirill Popov siellä lähinnä nyt katselee, mutta kun tilanne on niinkin selvä kuin se on, niin tässä ei tarvitse muuta kuin todella näiden kolmen miehen edesottamuksia seurata. Pussila on valinnut ja tietää kyllä, että hän on valinnut sen ihan oikean hyvän tahdin. Hän tietää kyllä täsmälleen oman vauhtinsa. Ja niin kuin sanottu tosiaan, niin kun tässä ei kuitenkaan mennä ihan näiden miesten huippuvauhtia tonnin vitosella, niin se saattaa jopa Pussilalle antaa mahdollisuuden siihen, että hän omalla hyvällä vauhdinjaollaan pitää Väkeväisen kuitenkin takanaan. Viimeinen kierros, Väkeväinen nykäisyt sellaisen vajaan 50 metriä kaulaa Aki Heikkiseen, joka juuri nyt menee maalin kohdalla. Ja sitten kuva viihtyy siellä Pussilassa, joka on etusuoran päässä. Eli Väkeväisen ja Pussilan eroa on, sitä on noin 150-160 metriä. Lisää tulee koko ajan, koska Väkeväinen rullaa nyt takasuoralla. Eroa koko ajan lisää, sitä syntyy myöskin Heikkiseen koko ajan lisää. Ja itse asiassa tässä nyt, jos vertaa näiden miesten aikoja, tilastoaikoja, niin Pussilahan tässä on oikeastaan juossut kaikkein parhaiten. Eli tavallaan niin kuin omalla tasollaan, että kuitenkin jos mietitään ennakkoon näitä aikoja, niin kuin hänen pitäisi lähes minuutti hävitä vertailua, joissa Heikkiselle ja Väkeväiselle. Ei häviä niin ei paljon. Ei missään tapauksessa häviäkään. Ja sen takia juuri hän kyllä on ainakin pysynyt hyvässä tahdissa, mutta Väkeväisellä on hyvä loppu. Hän tietää, mikä on tilanne, ja hän tietää sen, että tällä kovalla loppurutistuksella hän saattaa tehdä vielä hyvin tärkeitä sekunteja. Ja sitten laitetaan kellot käyntiin. Väkeväisen aika painuu sinne hivenen päälle 4:30. Eli viimeinen hyvä kierros tietää sitä, että hän on juossut kuitenkin hyvän tonni vitosena, aika 4:32, 62, ja sitten katsotaan vain tarkasti, miten tässä ajat etenevät. Tässä tulee kuitenkin Aki Heikkinen maaliin, ja Aki Heikkinen tulee maaliin sellaista tahtia, että hän on Suomen mestari, eli Aki Heikkinen Espoon Tapiot Suomen mestari, ja hänen aikansa päälle 4:50, mutta sillä ei ole nyt oleellista merkitystä, koska se vertailu käy vain Tatu Pussilaan, joka nyt on etusuoran päässä, ja näin ollen aika on jo Heikkiseen mennyt umpeen, ja muistetaan nyt se 4:32 oli siis Väkeväisen aika, ja Pussilan runnoo sieltä eroa pitäisi siis syntyä noin minuutin, ja sitähän ei missään tapauksessa niin paljon synny. Näin ollen Pussila pitää kakkospaikkansa, joten hänen juoksussa on ollut oikeastaan erittäin hyvä. Hän juoksee nimittäin varmastikin tässä nyt tonni vitosen otteluennätyksensä lähestulkoon. Nyt ei nyt aivan, mutta 15.17.44 on hieno aika. Ja hyvällä vauhdinjaolla se tietää sitä silloin, että hän pitää kakkospaikkansa, ja Jukka Väkeväinen on ottelussa kolmantena. Hyvin juostu Pussila tosiaan 5.17.44. Tässä selostamossa on yksi ottelija, joka kerran on juossut Toni Vitosen ottelussa 4:54.6. Ja tietysti jos haluaisit, voisi kysyä, että missä?
Ota peili ja katso siitä. Kymmenottelun Suomen mestari Miesten kymmenottelun 1500 metriä Jukka Väkeväinen, voittaja Matti Westerinen, Aki Salminen, Aki Heikkinen, Kirkko Kovi, Mille Pylläri, Tatu Pussila ja Teemu Rautiainen ei siis juossut matkaa loppuun. Näin ollen nämä tulokset tietävät sitä, että Aki Heikkinen voittaa Suomen mestaruuden pisteen 7508. Tatu Pussila, Oulun Pyrintö 7406 pistettä ja Jukka Väkeväinen, Lappeenjärven Veikot 7302 pistettä. Heikkisen 7508 jää 52 pinnaa hänen tämän kauden parhaastaan. Neljäs hyppykierros Simon Sundsten, joka on hypännyt tässä kilpailussa yhden yliastutun 7.43.7.72, joka on lähellä hänen kauden parastaan. Ja nyt tulee neljännellä sitten edelleen ilmeisesti, tai uskalla jopa väittää, että tulee parempi tulos, nimittäin 7.72 edelliseltä. Ja nyt tulee vuoren varmasti joitakin senttejä lisää, mutta jää totta kai Evilän Kalevan ennätyshypystä vielä aika reippaasti. Parantaa kauden parastaan 7.84 ja alkaa varmistella kakkospaikkaa tässä pituusfinaalissa. Seuraava juoksutapahtuma on miesten 800 metriä. Alkuerät juostiin eilen ja 8 miestä ovat kamppailemassa Suomen mestaruudesta. Vahva lahtelas hallinta on vallinnut tällä matkalla viimeiset 8 vuotta. Wilson Kirva, Lahden ahkera, on voittanut mestaruuden peräti 5 kertaa ja seurakaveri Juha Kukkamo ei halua olla yhtään sen huonompi. Tosin hän on tällä hetkellä hieman alakynnessä. Kukkamo on voittanut mestaruuden 3 kertaa. Ja kyllä tästä kaksikosta suosikkeja nytkin haetaan. Ehkä Kukkamo tällä kaudella, tämän kauden juoksujen perusteella, entistä vahvempi mestariehdokas. Hän on tänä vuonna kohentanut ennätystään. Se kirjataan nykyisin 1.46.90. Wilson Kirva on juossut 1.50.60 tällä kaudella, mutta ennätys on vielä parempi 1.44.69. Mukana myöskin Rickard Mitz, IF Kraft eli Närpiöstä, Mikko Lahtio, Helsingin Kisaveikot, Robert Ruutschirk, Espoo IF, Mikael Bergdahl, Gamla Karleby Idrottsförening, Sami Valtonen, Turun Veikot ja Riku Marttinen, Heinolan Isku, mutta kaikki nämä ovat tilastoaikojen vertailussa sen verran heikompia, ehkä Bergdahlia lukuun ottamatta silloin, kun nimenomaan verrataan tämän kauden aikaansaannoksia, että Kukkamo, Kirva ja vauhdista riippuen, niin ehkä kallistun koko ajan Kukkamon puoleen, koska hän on tosiaan juossut tänä vuonna oman ennätyksensä, mutta Wilson Kirva tiedetään myöskin sen verran herkäksi juoksijaksi, että sitten kun kaikki loksataan kohdalleen, niin ties vaikka voittaisi koko tämän kaartin. Sami Valtonen, Turun Veikot johtaa tilastoaika tältä vuodelta, oma ennätys 1.51.46. Kakkosena taivaltaa tällä hetkellä Riku Marttinen, Heinolan Isku, jolla on tilastoaika päälle 1.52. Ensimmäinen kierros mennään aika laiskaa vauhtia, 55.62 ja koko porukka kasassa. Ja sen jälkeen tungos onkin valmis ja missä sitten luuraa tällä hetkellä Kukkamo. Onko siellä hakemassa omaa paikkansa tällä hetkellä kolmantena? Kirva on kahdeksantena, hänen ohitseen menee nimittäin juuri Mikael Bergdahl, joten asetelma on nyt aika jännittävä kyllä. Sieltä lähtee ulkokautta Robert Rutschir, Espoo IF yrittämään ohi, mutta sitten lähtee Kukkamo. Sitten lähtee Kukkamo tuttuun kiriin ja ainoa, joka vastaa on Mikko Lahtio, HKV. Kirva on pois pelistä, ainakin näyttää tällä hetkellä siltä. Ja kahden kauppa tämä on. Ja kun kaverina on Lahtio, jonka ennätys on päällä 1.51, niin Kukkamo on petamassa itselleen neljättä mestaruutta. Se näyttää nyt jo varmalta. Rutschir, Espoo IF on tällä hetkellä tavoittelemassa kolmatta palkintoa, mutta mestaruus menee jälleen Lahteen. Eli Juha Kukkamo ottaa neljännen mestaruutensa ja yllättäen Mikko Lahtio HKV ottaa tässä kilpailussa hopeamitalin ja Robert Rutschir, Espoo IF, minusta yhtä yllättävä pronssimitalisti ja Wilson Kirva vasta kuudes mies maalissa ja Riku Marttinen jää hänen huipuksi, eli hän on kahdeksas, vaikka välillä kävi siinä jopa johtopaikalla ja 1.49.69 Kukkamon voittoaika, eli Lahti rulaa edelleen tällä matkalla. Ei siitä pääse mihinkään. Yhdeksäs mestaruus Lahden ahkeran juoksijalle. Ja Kukkamo tavoittaa sitten ensi vuonna
Wilson Kirvan tai sitten ei. Mutta nyt tuli neljäs mestaruus. Se tuli kevyesti rullaten 1.49.69. Ja sen verran lähellä on kisan kakkonen Wilson Kirva, vaan Mikko Lahtio, että varmasti parantaa ennätystään, jokainen tätä juoksua oli 1.51.11. Se on varma juttu se. No Tommi Evilä päättää viidennen hyppykierroksen. Evilällä komea sarja 7.92, 7.99, 8.7, 7.92. Ja sitten Evilän viides hyppy lähtee tosta noin ja oi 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 kun on hieno hyppy. Ja on hyväksytty hyppy kaiken lisäksi vielä. Sieltä nousee valkoinen lippu. Tuulta on 1,4 metriä myötäistä. Ja nyt on sen verran pitkä hyppy, että siinä jälleen paranee Kalevan kisojen ennätys. Ja ollaan lähellä jopa jälleen niitä maagisia ennätyslukemia. 8.11 hyppää Evilä viidennellä kierroksella. Eli kertakaikkisen vakuuttavaa jälkeä Evilä tekee. On parantanut kauden parastaan jo 6 sentillä ja lähestyy jälleen sitä 8.16. Ja se on myöskin nyt vihdoinkin se B-raja tehtynä, joka on 8.10. Pituushyppy paikalla Jaakko Ojaniemi. Tällä hetkellä hän on listalla 6. Hänen paras hyppynsä on kantanut 7.48. Ottelija nuorukainen on joskus räväyttänyt jopa 8 metrin hyppyjä. Tähän kohtaan ei ihan niin pitkää hyppyä tule. Myötä tuulta hypyssä 1,9 metriä sekunnissa, joten täysin hyväksytyissä olosuhteissa. Kakkospaikkaahan pitää Evinan takana Simon Sundsten 7.84 ja sitten kolmantena Kenneth Castrén 7.64 ja sitten siinä on vielä taitaa olla Niklas Rorarius 7.50 ja Ojaniemi nyt kamppailee sitten näiden kanssa hieman himmeämmistä sijoituksista, tuskinpa edes mitaleista 7.48. Juha Kukkamon voittoaika 1.49.69. Mikko Lahtio kakkosena paransi ennätyksensä numeroihin 1.50.13. Kolmas Robert Rutschirk, Esbo IF, joka myöskin juoksi ennätyksensä. Ja siitä palkinnoksi pronssimitali 1.50.17. Ja Wilson Kirva tosiaan vasta 6. tässä kilpailussa. Miesten pituushyppykilpailu, 6. hyppykierros ja Tommi Evilä vielä huudattaa täällä yleisöä. Evilä on hypännyt loistavan sarjan, jonka kruununa on 8.11. Tämän kauden kärkitulos ja B-rajan ylittävä tulos. Eli nyt sekin on tehty ja nyt sitten vielä Evilä viimeisen kerran katsoo, että löytyykö sieltä se viimeinen rutistus. Eli väri suora Suomen ennätys päätteeksi, niin kaikki on hyvin. Kyllä, ja Tommi Evilä Tampereen pyrintöön ja sitten lähtee viimeinen loikka noin. Ja nyt alkavat sitten paukut olla jo vähän vähemmässä, mutta siitä huolimatta kertakaikkisen hieno sarja. Tommi Evilä, Suomen mestaruus Tommille. Ja Tommi on yksi näitä meidän valovoimaisimpia urheilijoitamme tällä hetkellä. Se on tullut moneen kertaan todettua jo. Ja nyt miehen uran 4. Suomen mestaruus. Ja tulee kovalla sarjalla 7.92, 7.99, 8.07, 7.92, 8.11 ja 7.91. Eli sarjan huonoin hyppy 7.91. Näin hieno pituuskilpailu on saatettu loppuun ja tämän kovan kisan teille kaikille tarjosi UTM Metsä. Onnittelut Tonni Topi Evinälle, näin B-raja rikottu. Tämän näin me olemme sitten suorassa lähetyksessä täällä Porin areenalla. Kilpailut vielä jatkuvat. Naisten keihäänheitto on kesken ja Paula Tarvainen heitto vuorossa. Ja tässä mennään nyt tässä kilpailussa 4. heittokierrosta. Paula on tähän mennessä paras 54.66. Nyt tulee parannusta huomattavasti. Varmasti pari metriä lisää tulokseen ja saman tien hän menee kyllä kilpailun kärkeen 57.67. Kyllä. Miesten pituuden tulokset, Tommi Evilä, Tampereen pyrintö, Suomen mestari.
Beerajan ylittävällä tuloksella ja uudella kotimaisella kärkituloksella 8-11 ja myöskin Kalevan kisojen ennätyksellä. Simon Sundsten, IK Falken hopeaa niin kuin viimekin vuonna 7-8-4, eli jääkauden parhaastaan 2 senttiä. Kenneth Castrén Helsingin IFK kolmantena niin kuin viimekin vuonna tuloksella 7-64. Ja se värisuora, jonka mainitsin, tarkoitti sitä, että se ennätys olisi mennyt ensin Kalevan kisaennätys, sitten B-raja ja sitten Suomen ennätys, mutta jääköön Suomen ennätys seuraaviin kisoihin. Kyllä se vielä paukahtaa tällä kaudella. Mikaela Ingberg, keihäänheitto paikalla. Hän piti johtopaikkaa Tarvaisen heittoon asti, mutta on sitten nyt joutunut haastajan rooliin ja se ei yleensä hänelle sovi kovinkaan hyvin ainakaan kotimaissa kisoissa. Latausta tähän heittoon on paljon ja keihäs kaartaa lähes samoille lukemille. Voi olla parempi, voi olla hieman heikompi kuin Tarvaisen. En lähde arvioimaan ihan turhan tarkkaan näitä senttejä, ettei erehdy liian usein. Ja Tapio Korjuskin seuraa aika vakavin katsein touhua keihänheitto paikalla, koska kyllä luvalla sanoen taso on turhan vaatimaton. Tämä Ingbergin heitto kantaa 57-43. Joten ei ohita Tarvaista, joka edelleen pysyy ykkösenä. Ja näin on naisten keihäänheitossa. Tilanne siis edelleenkin se, että jos mietitään näitä valintoja, niin se on hyvin avoin Mikaela Ingbergillä tämän kauden kärkitulos, mutta naisista kukaan ei ole tätä 62 metriä pystynyt tällä kaudella heittämään. Ja se tekee kyllä ennen kaikkea täällä Kolkkalan olon varmaan hieman epävarmaksi, koska sekin on sanottu niin moneen kertaan, että sekä Ingberg että Tarvainen viime vuodelta ovat saavuttaneet A-rajan tuloksen. Kolkkala sen sijaan ei ole. Kolkkala voidaan tietysti valita B-rajan saavuttanina, mutta silloin lajiin saadaan vain yksi urheilija. Mutta kaikki ehtii muuttua vielä. Katsotaan, mitä Ingberg tekee nyt tällä kierroksella. Näin on, eli viides heittokierros. Mikaela Ingberg 57-43. On Mikaelan paras tulos. Ja noin! No nyt se tulee sitten. Nyt se tulee sitten aivan sinne 60 viivalle, eli tällä heitolla Mikaela menee kilpailun ykköspaikalle ja vahvistaa juuri niitä käsityksiä, mistä tässä äsken vähän spekuloitiin. Eli kyllä tässä vaaditaan nyt sitten Taina Kolkkalalta aika kovia näyttöjä. Tainan paras on vain 56-21 ja hän on sillä kolmantena. Ja nyt tämä Ingbergin heitto on 59-87 ja näin viisinkertainen Suomen mestari ottaa ykköspaikan ja viidettä heittokierrosta heitetään. Tomi Evilä, huikea sarja, 8-11 B-rajan ylitys. Kumpi näistä sinua tyydyttää enemmän, tuo tasaisuus vai se piikki sinne? No kyllähän tämmöinen tasaisuus tietysti, että ei se piikkikään nyt ollut ihan parasta mahdollista, vaikka nyt tuli tietysti kauden kotimainen kärki ja se B-raja siinä, mutta siinä nyt vähän silleen askelmerkin kanssa ongelmia, että viimeinenkin lähti ihan nipinapin lankulta, että se on huono ponnistaa tuosta pehmeältä, mutta sarja tosi hyvä, kisa oli silleen miellyttävä ja onneksi ei enää satanut kisan aikana, että sekin oli ihan jees. Minkälaiset ovat tuntemukset, onko vielä pidempiä potkuja tulossa? On, että tässä oli nyt se, että tämä rata ei ollut mikään mahdollisimman nopea, että Mondo on huomattavasti nopeampi, että niin kuin silleen mielenkiinnolla lähde 25. päivä vielä vetää Helsingin GP-kisan, että siellä on se Mondo. Ja pääsee katsostamaan muutenkin nämä kisapaikan, että jos siellä pääsisi sen A-rajan kimppuun. Että tänäänkin oli kaikki ainekset, mutta se on kova raja ja se vaatii tosi totaalisen onnistumisen, mutta siihen on kaikki mahkut. Tommi, vielä lyhyesti. Sinusta on aika lyhyessä ajassa kasvanut sellainen yleisön suosikki. Täälläkin yleisö reagoi voimakkaasti ja paineitakin on jo pikkusen tullut. Menestystä odotetaan, mutta se taitaa sopia sinulle. No, paineita en mä koe. Jos yleisö kannustaa, niin sehän on mulle pelkästään positiivista. Että, ja jos kirjoitetaan, että mahdollisuuksia, niin se on pelkästään positiivista. Että mä tiedän, missä kunnossa mä oon ja nyt alkaa tulla niitä tuloksia. On tullut tässä pikkuhiljaa taso, noussut hyvin piikkiä odotellessa ikään kuin. Ja nyt puhutaan kuntopiikistä. Että, ei mitään, että kannustus on aina mukavaa ja sitä myötä tulee huomio. Ja kyllä yleisurheilu tarvitseekin huomioon. Että ihan jees juttu. Juuri näin. Onnittelut mestaruudesta ja ei muuta kuin hyvää matkaa kohti MM Helsinkiä. Kiitos paljon.
18.5. Kuten tarkkasilmäiset varmasti ovat kelloa katsellessaan huomanneet, meidän tilanne on se, että lähetysaikamme on päättymässä. Naisten keihäskilpailu on vielä kesken. Mikaela Ingbergin johtoheiton toki näimme. Naisten keihään loppuratkaisut, jos muutoksia tulee, ne näette urheiluruudussa. Mutta nyt on meidän aika lopetella täältä Porista. Kalevan kisan kolmannen päivän tapahtumat näette huomenna TV2 alkaen kello 18.50. Nyt varsin mielenkiintoisen yleisurheilupäivän merkeissä. Kiitokset seurasta ja näkemiin huomiseen.